Mun nimi on Tommi Tossalainen ja mä työskentelen kansallisessa audiovisuaalisessa instituutissa mediakasvatuksen suunnittelijana. Ja tämä webinaari, johon sä oot nyt osallistumassa, niin on ensimmäinen laatuaan. Meillä on tämmöinen poikkihallinnollinen Lootbox-työryhmä, joka on muutaman vuoden ajan miettinyt tämmöisiä kysymyksiä, mitä liittyy esimerkiksi pelien yllätyslaatikoihin ja mitä niihin pitäisi sääntelyn ja pelikasvatuksen kautta tehdä. Tämä webinaari on peliviikon ennakkotapahtuma. Ensi viikolla vietetään peliviikkoa ja toivotaan, että tästä tulee jotain ajatuksia myös sinne koteihin ja ammattilaisille, jotka tätä webinaaria katsovat tänään ja myös ensi viikolla. Meillä on alussa ensimmäinen puolisko webinaarista asiantuntija-alustuksia. Mä itse aloitan kertomalla hieman tuosta, että miten peliala on tai miten pelaaminen, pelikulttuuri on kehittynyt tämmöisestä nörttikulttuurista kansainväliseksi liiketoiminnaksi. Sen jälkeen meillä tulee Sanni Peem Pelurista kertomaan vähän pelaajan näkökulmaa, jonka jälkeen sitten Sari Kastreen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta niin kertoo sitten ongelmallisen pelaamisen tutkimukseen liittyvistä kysymyksistä. Ja lopuksi Mikko Kantel Poliisihallituksesta avaa vähän sitä, että mikä on Poliisihallituksen näkökulma ja rahapelaamisen ja lainsäädännön rajapintoja. Mä toivon, että osallistutte aktiivisesti keskusteluun. Kaikki viestit, mitä lähetätte eri sosiaalisen median kanavissa, mihin tämä tulee, Twitchiin, YouTubeen, tai sitten jos olette ihan siellä StreamYard-alustalla, niin näkyy tänne meille asiantuntijoille, ja me mielellään nostetaan niitä teidän kysymyksiä sitten tähän keskusteluun mukaan. Ja tervetuloa, lähdetään liikkeelle. Eli mun puheenvuorossa mä vähän taustotan ja alustan tätä, että miten tämä aihe on noussut tämmöiseksi, mistä mekin halutaan täällä tänään herättää keskustelua. Ja katsotaan vähän, että miten suomalaiset on semmoisista aktiivisista pelaajista muuttuneet aktiivisiksi digipelaajiksi. Peliviikko, jota vietetään ensi viikolla, on järjestyksessään 13. Ja tämä on semmoinen Yhdysvaltain kirjastoista liikkeelle lähtenyt tapahtuma, jossa ajatuksena on se, että nostetaan pelaamiseen liittyviä kysymyksiä keskusteluun mediassa, kodeissa ja myös esimerkiksi asiakastyössä. Ja peliviikolla erityisesti niin on hirveän hyvä sauma siihen, että voi miettiä, pysähtyä miettimään sitä, että mitä se pelaaminen itse kullekin tarkoittaa ja minkälaisia kysymyksiä siihen liittyy myös silloin, kun pelaaminen on muuttuu sellaiseksi asiaksi, johon ehkä tarvitaan myös ulkopuolista apua siihen, että saadaan sitä arkea hallintaan. Tämä Lootbox-työryhmä, mistä mä mainitsin, niin koostuu seuraavista organisaatioista. Meillä on kansallinen audiovisuaalinen instituutti, jota mä edustan, Poliisihallituksen arpajaishallinto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja sitten Tampereen ja Turun yliopistojen tutkija. Ja sitten meillä on paljon ollut asiantuntijavieraita näissä meidän kokouksissa. Me ollaan julkaistu viime vuoden puolella tämmöinen lootbox.fi-sivusto, joka kokoaa vähän sitä, että minkälaisesta ilmiöstä näissä yllätyslaatikoissa on kyse. Mä suosittelen, että käytte tutustumassa siihen vaikka tässä samalla. Mut mennään siihen suomalaisten pelaamiseen. Meillä on useimmilla tai lähes kaikilla suomalaisilla, niin on paljon kokemuksia erilaisten pelien pelaamisesta, oli se sitten korttipelaamista, lautapelejä, pihapelejä, niin hyvin pienenä opitaan pelaaminen, ja näitä pelaamisen malleja opitaan myös sitten tietysti omilta vanhemmilta, omilta kavereilta, ja pelaaminen on semmoinen kokonaisvaltainen ilmiö, johon käytetään usein isojakin aikoja. Suomalaiset on myös kansainvälisestikin aika aktiivisia rahapelaajia. Pelataan erinäköisillä kolikkoautomaateilla, peikkauspelejä. Ja vaikka tämä pelaaminen on vuosikausia ollut semmoinen hyvin tuttu harrastus monille, niin nyt vasta
viime aikoina, niin tämä rahapelaamisen suosio on alkanut vähentymään, että lotot ja muut ei ole enää yhtä isossa huudossa kuin aikaisemmin. Osa syy siihen on tämä 80-luvulla alkanut digitaalisen pelaamisen siirtyminen koteihin. Ensimmäiset pelikonsolit löysivät tiensä sinne kotien televisioiden alle. Ja siitä alkoi tämä digipelaamisen yleistyminen, että vaikka itse digipelikulttuuri on vielä parikymmentä vuotta vanhempaa, niin se, että koteihin tuli näitä laitteita, joilla saatiin digitaalisia pelejä pelattua, niin oli se, mikä teki tästä semmoista kaikkien saavutettavissa olevaa toimintaa. Mutta vasta tuossa tämän vuosituhannen aikana pelaaminen on ollut semmoista, mitä tekee oikeastaan kaikki ikään ja sukupuoleen katsomatta, ja siinä isona tekijänä on ollut älylaitteet, älypuhelimet, joka teki sen, että kaikilla oli mahdollisuus siihen, että pelattiin, ei ollut mitään isompia laitehankintoja. Laitehankinta on ollut siinä vaiheessa, kun se digitaalinen tai kun älypuhelin on ostettu, niin sen jälkeen on ollut digilaite, jolla pelata digitaalisia pelejä. Ja tällä hetkellä meidän pelaajaparometriluvut on aika huimia siinä mielessä, että digitaalisia pelejä pelataan ainakin joskus, niin 80% 10-75-vuotiaista suomalaisista pelaa digitaalisia pelejä, ainakin silleen, että on kokeiltu jotain. Sitten kuukausittain pelaavien osuuskin on yli 60%, ja nämä luvut on ollut kasvussa aika tasaisesti, paria prosenttia vuodessa jo pitkään. Että digipelaaminen on semmoinen iso harrastus, ja tietysti mitä isompi osa pelaa, niin sitä isompi osa on myös sellaisia marginaaliryhmiä, joille se pelaaminen muodostuu todella isoksi osaksi siitä arjesta. Samaan aikaan meillä on nähtävissä aika voimakasta laskua rahapelaamisen suosiossa, ja tämäkin on ollut jatkuva trendi, että tämmöisiä perinteisiä rahapelejä pelataan entistä vähemmän. Ja myös tämmöinen rahapelien pelaaminen riskitasolla on ollut vähenemässä, että se ryhmä, joka pelaa ongelmallisesti, niin onneksi pienenee, mutta ne rahamäärät, mitä saatetaan käyttää sitten esimerkiksi rahapelaamiseen, niin on tosi isoja. Sanni kertoo meille kohta sitten niin kuin tähänkin liittyviä ja sarjilukuja. Mä en mene näihin sen syvemmälle. Mut se, mikä on nähtävissä, on, että sekä rahapelaamisessa että digitaalisessa pelaamisessa, niin iso osa näistä rahavirroista, mitä tulee peli- tai yrityksille, niin tulee hyvin pieneltä osalta siitä pelaajakunnasta. Että vaikka tilastojen valossa luvut on ehkä pieniä, niin ne rahamäärät, mitä käytetään, ja henkilökohtaiset ongelmat, mitä näihin pelaamiseen liittyy, niin voi olla sitten tosi isoja. Nämä yllätyslaatikot ja tämmöiset sattumanvaraiset ostokset kaupoissa on herättänyt huolta myös eduskunnan puolella. Meillä viime vuonna tehtiin lakialoite siitä, että nämä digitaaliset yllätyslaatikot määriteltäisiin rahapeleiksi. Ja tämä on semmoinen niin kuin huoli tai herättää paljon keskustelua ja huolta tämä rahapelaamisilmiö ja yllätyslaatikot, että sen takia mekin nyt sitten nostetaan tässä vähän asiaa pöydälle. Se, mikä on ehkä niin kuin se pääpointti tänään, on se, että keskustellaan nimenomaan siitä, että miten tämä rahapelaaminen ja digitaalinen pelaaminen lähentyy, eli miten digitaalisiin peleihin lisätään näitä rahapelaamisesta tuttuja elementtejä, jotta saadaan siitä digitaalisesta pelistä ehkä samalla tavalla jännittävä kuin mitä rahapelaaminen. Eli meillä on paljon tutkimusta siitä, että minkälaiset ärsykkeet ja koukut rahapelaamisessa toimii, niin niitä on nyt viime vuosien aikana tuotu myös digitaaliseen pelaamiseen. Ja sen takia meillä on paljon keskustelua siitä, että onko digitaalinen pelaaminen
Ja varsinkin nämä yllätyslaatikot, mitä digitaaliseen pelaamiseen liittyy, niin rahapelaamista. Tämä on osa laajempaa pelialan liiketoimintamallin muutosta, jossa perinteinen peli, minkä sä ostit vaikka kaupasta ja asensit omalle konsolille, niin on entistä useammin muuttumassa tällaiseksi jatkuvaksi palveluksi, eli sä maksat siitä esimerkiksi kuukausimaksua, tai kun sä oot hankkinut sen pelin, niin sen jälkeen pelissä on erilaisia tapoja käyttää rahaa, jotka sitten tekee siitä semmoista aktiivista ja jatkuvaa siitä kuluttamisesta. Tämä on osoittautunut pelialalle hirveän kannattavaksi tavaksi tehdä rahaa, että monissa peleissä, joissa tämä on tehty onnistuneesti, tämä liiketoimintamallin muutos, niin tämä perinteinen tulomalli on jäänyt huomattavasti vähäisemmäksi. Että tässä on nyt esimerkiksi edellisen pelin, FIFA-pelin, julkaisijan Electronic Artsin viime vuoden tuloksia. Ja siinä näkyy, että toi oli 2 miljardia, toi mitä tehtiin sillä perinteisellä pelitallenteiden myynnillä. Ja sitten tämä jatkuva tulomalli, missä sitä rahaa käytetään koko ajan pieninä mikroostoksina, niin tienas melkein 3 kertaa sen summan. Se, mihin sitä rahaa käytetään, niin vaihtelee tosi paljon sen pelin mukaan. Ja se, mitä paljon puhutaan, on, tai miten sitä rahaa käytetään, niin on tämmöiset pienet ostokset, eli mikromaksut. Se voi olla sitä, että edistetään sitä peliä sillä, että ostetaan vähän tämmöistä pelin sisäistä valuuttaa, tai sillä voi tehdä kosmeettisia muutoksia esimerkiksi pelihahmoille, tai sitten ne voi olla tämmöisiä yllätyslaatikoita, missä sä et ole aivan varma siitä, mitä sä oot saamassa. Eli maksat rahaa ja sitten saat semmoisen laatikon, mistä löytyy erilaisia yllättäviä peliin liittyviä sisältöjä. Nämä yllätyslaatikot, eli lootboxit, niin voi olla erinäköisiä eri peleissä. Esimerkiksi Overwatchissa se voi olla ihan tämmöinen perinteinen laatikko, se voi olla myös korttipakka tai tämmöinen pyöräytys onnenpyörässä. Eli nämä on kaikki tämmöisiä erilaisia visuaalisia tapoja ilmaista samaa asiaa, eli sitä, että sillä rahalla, mitä sä ostat, sä saat jonkunnäköisen tietystä valikoimasta asioita jonkun sattumanvaraisen palkinnon. Nämä on usein myös tavallaan parhaat sisällöt, mitä näistä yllätyslaatikoista saadaan, niin niiden saamisen todennäköisyys voi olla tosi pieni. Et jos ostat jonkun keräilykorttipelin korttipakan, niin se voi olla todennäköisyys siellä 1% tuntumassa sitä, että siinä juuri siinä korttipakasta löytyy tämmöinen sisältö, mikä on parasta ja kiinnostavinta sisältöä siinä pelissä. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että pitää olla jonkun verran valveutunut sen suhteen, että mitä se tarkoittaa, että jos mulla on 1% todennäköisyys saada jotain sisältöä, niin että kuinka paljon pitäisi esimerkiksi, että jos mä ostan 100 korttipakkaa, niin onko se sitten varmaa, että mä saan sen tietyn esineen. Ja tämä on sitten tietysti tilastomatematiikkaa sen suhteen, että mikä se on se todennäköisyys, mutta se ei välttämättä aina ikinä ole se 100%. Et rahaa saatetaan käyttää tosi isoja summia, 10 000 jopa, ja silti ei välttämättä saada sitä asiaa, mitä ollaan lähdetty hakemaan. Et näissä on jonkun verran sitä kysymystä siitä, että miten eettinen toimintatapa tämä on. Pelialan toimijat, osa toimijoista on itse sitä mieltä, että meillä on tämmöisiä, tai että nämä on, voi olla haitallisia mekaniikkoja. Ja esimerkiksi Fortniteissa oli jossain vaiheessa tämmöisiä laamoja, mistä sai täysin sattumanvaraista sisältöä, eli siitä ei ollut tietoa, että mitä sä oot ostamassa, ja se saattoi olla ihan semmoista sisältöä, mitä ei halunnut. Nykyään esimerkiksi tuossa oikealla näkyy se, että minkälaista sisältöä siellä on, ja tämä on tietysti kuluttajansuojan kannalta tosi kiva, että se kuluttaja tietää, että mihin se on sitä rahaa käyttämässä. Toinen kysymys, mikä tähän liittyy, on tietysti se omistajuus sen suhteen, että kun sä ostat virtuaalista tavaraa, että omistatko sä sen materiaalin, mistä sä oot rahaa käyttänyt, ja miten pitkäikäistä se omistajuus on. Et sitten kun sä oot käyttänyt hirveästi rahaa johonkin toimintaan, ja se peli
lopettaa vaikka toiminnan tai se esine, minkä sä oot hankkinut kovalla vaivalla, niin katoaa pelistä, niin onko siinä sitten mitään enää tehtävissä? Että nämä on hirveän hankalia kysymyksiä myös niin kuin kuluttajakasvatuksen suhteen. Kun me annetaan arvoa erinäköisille esineille, niin niillä on myös tietysti arvoa, voi olla ihan rahallista arvoa. Että joissain peleissä on mahdollista myös näitä esineillä käydä kauppaa. Ja tässä nyt esimerkiksi Counter-Strikein esineitä myynnissä, ja nämä hinnat voi olla melko isojakin. Ja kun niitä voi vaihtaa myös oikeasta rahasta, niin sitten se mahdollistaa myös sen, että niillä voidaan tehdä, niitä voidaan käyttää panoksena erinäköisissä rahapeleissä. Eli nämä pelien virtuaaliset esineet saattaa myös toimia ihan oikeana valuuttana oikeissa rahapeleissä. Että tämä on aika hämärä viiva, mitä me lähdetään nyt sitten hahmottelemaan yhdessä, että mistä tässä ilmiössä on kyse. Mutta tämä pelkästään alustuksena tässä lyhyessä alustuksessa ei hirveän syvälle tähän asiaan mennä, mutta katsotaan näiden seuraavien puheenvuorojen aikana, että minkälaisia niin kuin henkilökohtaisia ja taloudellisia vaikutuksia tämän tyyppisellä toiminnalla tai liiketoimintamallilla saattaa olla. Ja pyydetäänkin mukaan tästä Sanni Peluurista. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja kiitos ja Tommi vaan mainiosta alustuspuheenvuorosta. Sä poistit multa paljon sellaisia lisäselittämisen tarpeita. Mä voin mennä suoraan asiaan. Hyvä juttu. Mä päästän sut suoraan tuohon niinku nyt. Joo, no niin, sieltähän se tulikin. Joo, hei vaan kaikille. Mä olen Sanni Beem. Mä tulen Peluurin Restart-ohjelmasta. Ja meillä Restartissa me tarjotaan apua ihmisille, joilla on jonkinnäköisiä ongelmia heidän videopelaamisensa kanssa. Ja meillä jonkun verran näkyy myös nämä video- ja rahapelaamisen välisen alueen ongelmat meidän asiakaskunnassa. Ja niitä mun on tarkoitus tässä teille vähän avata. Mä kerron kolme näkökulmaa, kolme erilaista tarinaa. Niistä eniten mä keskityn Eliaksen tarinaan. Eliaksen tarinan taustalla on sellainen kokemusasiantuntijan haastattelu, jossa mä käytän myös paljon hänen omia sanojaan. Ja Anni ja Juuso puolestaan on tämmöisiä rakennettuja tapausesimerkkejä siitä, mitä me usein tässä meidän työssä sitten nähdään ja kohdataan. Noin yksi neljästä meidän Restart-ohjelmaa hakevista ilmoittaa, että heillä on jonkinlaisia rahaongelmia heidän videopelaamiseen liittyen. Ja kun on kysytty heiltä tarkemmin, että mihin siellä peleissä ne rahaongelmat sitten tarkemmin ottaen liittyy, niin noin puolet kertoo, että se liittyy yllätyslaatikoihin tai muihin pelien sisäisiin ostoihin, eli mikromaksuihin. Toiseksi yleisin vastaus on se, että se on usean tekijän summa. Ja täällä aika usein on kysymys samasta kuin Annilla, eli taustalla on rahapeliongelma, joka on saatu kuriin, mutta sen jälkeen rahan käyttö videopeleihin on karannut käsistä. Mutta sitten, vaikka me kysytä tässä kohtaa rahapelaamisesta, niin silti osa meidän hakijoista siihen joku muu mikä kohtaan haluaa kirjoittaa juuri rahapelaaminen. Näin teki myös Elias, ja hänen esimerkissään todennäköisesti tulee teillekin päin näkymään se, että kuinka raha ja videopelejä on yhä vaikeampi erottaa toisistaan. Oli pitkään tosi vaikea myöntää, että mulla on uhkapeliongelma peliin liittyvän sisällön kanssa, tiivistää Elias. Elias tosiaan tutustui Counter-Strikeen katsomalla laatikoiden avausvideoita. Eli ennen kuin hän oli pelannut matsiakaan siinä pelissä, niin hän oli jo katsonut aika
pitkän listan videoita, joissa näitä CSN-laatikoita avataan. Ja hän kuvaa sitä itse näin, että kun aloitin CSN-pelaamisen, oli jo aika selkeää, että niitä laatikoita tulen avaamaan. Hän oli siis jo tehnyt ostopäätöksen aloittaessaan pelin. Ja tietyllä tavalla ne laatikot ja laatikoiden avausvideot on semmoisessa tietynlaisessa keskeisessä roolissa tässä pelissä ja pelaajien niin kuin semmoisessa yhteisöllisessä tekemisessä. Netti on väärällään tällaisia videoita ja striimejä, joissa joku pelaaja tai vaikuttaja avaa sitten näitä laatikoita ja sitten yhdessä jännitetään, että mikä noista ruudun poikki vilisevistä aseista tai siis skineistä pysähtyy tuohon keltaisen viivan kohdalle. Ja se on sitten se ikään kuin voitettu skini siellä. Tommi tuossa jo vähän avasikin, miten esineiden arvo muodostuu. Mutta Elias kuvasi omin sanoin näin, että halusin lisää hienoja skinejä, koska niillä oli tietty arvo. Vähän sama idea, kun joku ostaa kalliita merkkivaatteita. Skinit on siis jotain sellaista, mitä voi pukea aseensa ja siis hahmonsa aseen päälle pelissä ja osoittaa erilaisia asioita niillä sitten. Ja ne merkitykset tosiaan vaihtelee, että mitä merkityksiä kukin pelaaja niille antaa ja mitä ne välittömät peliyhteisöt antaa. Ja skinien arvo siis määräytyy tosi pitkälti sosiaalisesti pelaajien välisillä markkinoilla, myös rahallisesti, eli niitä ostetaan, myydään ja vaihdetaan. Mutta myös pelillä on paljon valtaa siihen, että mitkä skinit on harvinaisia ja mitkä on yleisiä, eli ja mitä halutaan milloinkin. Ajattelin niin, että en ole välttämättä hävinnyt mun rahoja, jos voitan ne takaisin. Koska ajatus oli mahdollinen, aloin käyttää kymmenien eurojen sijaan tuhansia. Elias siis pitkä uskoi, että hän tulee löytämään näistä laatikoista niin hyviä harvinaisia skinejä, että se koko sinne laatikoihin upotettu rahasumma tulee kannattavaksi. Eli tämä on hirmu tuttu ajatusmalli tuolta rahapeliongelman psykologiasta. Tuossa mulla on vasemmalla tuommoinen kuvakaappaus yhdestä rahapeliriippuvuuden mittarista, missä nimenomaan kysytään tästä käyttäytymismallista. Eli rahapeliongelmassa on siis hyvin tyypillistä, että ihmiset pitkään uskoo, että he voi pelaamalla voittaa takaisin ne rahat, jotka he on peleihin hävinneet. Niin se on semmoinen asia, mikä pitää psykologisesti siinä koukussa kiinni. Joo. Elias kertoo näin, että pelasin niiden kanssa tuhansien eurojen matseja. Ne sai rahat sieltä samalta sivustolta ja mä laitoin ne mun pankkikortilta. Mä lopetin siihen, kun rahat loppui, ja ne siihen, kun tuli tunnin striimi täyteen. Eli tää oli jo sitä aikaa, kun Elias käytti yhä enemmän tai aikaa siihen, että hän pyrki jotenkin saamaan niitä skinivoittoja pelaamalla näillä skineillä uhkapelejä CSN ulkopuolisilla sivustoilla. Eli niin kuin Tommi tuossa aikaisemmin jo mainitsi, niin nämä on tämmöisiä ihan kasinosivustoja tai pelisivustoja, joilla pelaajat lyö vetoa käyttäen valuuttana näitä skinejä. Toivossa voittaa lisää tai parempia skinejä. Nämä bisnekseltään ne toimii kuten mitkä tahansa nettikasinot, ja muun muassa ne markkinoi palvelujaan pelivaikuttajien kautta. Videopelivaikuttajille usein maksetaan siitä, että he pelaa suorassa lähetyksessä näiden kasinoiden pelejä. Eliaksen mielestä hänen tilanteestaan teki tragikoomisen se, että hän pelasi näitä uhkapelejä skineillä samojen kasinovaikuttajien kanssa, joiden videoita oli seurannut jo ennen
tosiaan kun aloitti CS:n pelaamisen. Ja Elias on myös sitä mieltä, että kenelläkään ei ole oikeasti varaa sellaiseen pelaamiseen, mitä kasinovaikuttajien videoilla näkee. Jos videolla hävitään 500 euroa, niin seuraava panos on 1000. Ja seuraajana hän koki, että hän omaksui saman ajattelutavan. Joo, mä laitan linkin Eliaksen tarinaan sitten tuonne chattiin vähän myöhemmin. Anni puolestaan. Annilla oli taustalla rahapeliongelma, jonka Anni oli saanut kuriin, mutta siitä muodostui haavoittuvuus lootboxeille. Se jännitys ennen päkin avaamista, pettymys sen jälkeen ja toivo, että seuraava osuu kohdalle. Oli vähän se, millä Anni kuvasi, mikä oli ollut se tunteiden vuoristorata, mikä oli rahapelaamisessa aikaisemmin ollut koukuttava ja mikä löytyi sitten nyt uudelleen näiden hänen pelaamansa lempparipelin parista. Ja hän ei ollut kuluttanut rahapelaamisen aikana rahaa näihin päkkeihin siellä pelissä, koska sitä ei ollut, kun kaikki meni rahapelaamiseen. Mutta sitten kun sitä alkoi jäädä käteen, niin sitten sitä saattoi kokeilla ostaa välillä vähän parempia kortteja. Anni koki, että tämä peli myi hänelle lisää näitä korttipakkoja semmoisella tavalla, että se laittoi hänet vastakkain muiden pelaajien kanssa, joilla oli ylivoimaiset kortit häneen nähden. Koska silloin hänen motivaatio ostaa oli suurin, kun hän oli hävinnyt matsin ylivoimaiselle vastustajalle. Anni koki myös, että hänen oli kauhean vaikea hahmottaa sitä korttien todellista hintaa, koska siinä pelissä oli käytössä hankala valuuttajärjestelmä, jota oli vaikea kääntää euroiksi omassa mielessä. Juuso puolestaan. Hänellä oli sitten tämä peli, jota hän tykkäsi pelata, niin se suhde tähän peliin oli muodostunut ongelmalliseksi jo vähän ennen kuin tämä pelin kaupallistaminen, eli nämä monetisaatiomekanismit, alkoi siellä aiheuttaa hänelle minkäänlaista päänvaivaa. Juuso oli pitkään siellä pelin top 10. Ja niin kauan kuin se peli pitää vähän kaivaa täältä muistiinpanoja, meni hukkaan. Joo, eli siis niin kauan kuin se tämän Juuson lempipelin pelaaminen kysyi pelkkää aikaa, niin Juuso oli top 10. Hänellä oli aikaa käyttää, kun hän oli työttömänä. Mutta sitten siinä alkoi tulla yhä enemmän ja enemmän maksullisia ominaisuuksia ja myös maksullisia pelaajia. Ja Juuso koki erityisen epäreiluksi niin kuin hänen tavallaan menestystään kohtaan sen, että siellä pelissä peliin tuli ominaisuuksia, joilla hahmoa sai kehittää rahalla. Eli se ei kehittynytkään enää pelkästään aikaa käyttämällä. Samoin pelissä käytettävät aseet ja esineet, niitä tuli jatkuvasti uusia. Ja Juuso koki, että näitä vanhojen tehoa myös vähennettiin, kun peli yritti myydä tai toi markkinoille ikään kuin uusia esineitä. Ja pysyäkseen maksavien pelaajien vauhdissa, Juuso alkoi sitten käyttää rahaa siihen peliin, jota hänellä ei sitten ollut. Tässä oli siis 3 tämmöistä tapausesimerkkiä nyt siitä, että minkälaisia ongelmia ihmisille tulee tuolla video- ja rahapelien harmaalla alueella. Ja mä haluan vielä lopuksi jotenkin näiden esimerkkien kautta ottaa vähän kantaa tuohon tämänkin webinaarin otsikon kysymykseen, ongelmallinen pelaaminen vai ongelmallinen peliala. Ja mä väittäisin, tai ainakin täältä auttavan palvelun näkökulmasta se vaikuttaa siltä, että molemmat niin kuin yhteisvaikutus. Ja
Mä perustan tämän päätelmän myös tähän Petrovskajan ja Zendlen kahteen erinomaiseen artikkeliin, missä he on haastatellut sekä pelaajia että sitten sellaisia pelaajia, jotka on käyttäneet ongelmallisen paljon rahaa niihin peleihin, joita on pelanneet. Niin Petrovskajan ja Zendlen mukaan pelit luo suunnittelullaan tarpeen, johon ne myy ratkaisuksi saavuttamisen iloa. Eli esimerkiksi niin kuin Anni kuvasi sitä, että hän kokee, että hänet laitettiin vastakkain ylivoimaisen vihollisen kanssa ja sitten sen jälkeen hänelle myytiin lisää poveria. Se on niin kuin pelaajan näkökulma tähän, että mitä voi olla tämmöiset epäreilut rahastamisen keinot. Mut suurin osa pelaajista pystyy vähän niin kuin vastustamaan halua käyttää liikaa rahaa näihin koukkuihin, jotka hekin näkee epäreiluina. Nämä on asioita, joista pelaajayhteisöt keskustelee jatkuvasti kriittisesti, ja suurin osa suhtautuu näihin myös kriittisesti. Mutta ne, jotka ei pysty suhtautumaan kriittisesti tai vastustamaan kiusauksia käyttää rahaa, ne on aika usein ihmisiä, joilla on elämässä muutenkin se saavuttamisen ilo hukassa. Näitä on esimerkiksi ihmiset, joilla on mielenterveyden ongelmia, stressaava elämäntilanne, matala itsetunto, heikko elämänlaatu, yksinäisyyttä tai aikaisempia addiktioita taustalla. Eli täältä auttavan palvelun näkökulmasta se on sekä ongelmallinen pelaaminen että ongelmallinen peliala, jotka kohtaavat epäonnekkaissa olosuhteissa ja luovat tällaisen ikävän kierteen. Sitten oli mulla vielä viimeisellä dialla oli lähteet ja lisälukemista. Siinä oli mulla. Kiitos. Mulla taisi just se tasan 15 minuuttia vierähtää. Sulla on Tommi muuten mikki kiinni. Kiitos Sanni. Todella kiinnostavia keissejä. Ja seuraavaksi otetaankin sitten lauteille toi Sari Kastreen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja Sari pääsee sitten syventämään tätä meidän ymmärrystä aiheeseen liittyvästä tutkimuksesta. Kiitos. Ja minulla slaidit tulikin sinne. Ja ihan täytyy alkuun sanoa, että Tommi, samalla tavalla kuin Sanni totesi tuossa, niin veit multa paineita. Ei tarvitse lootboxia ja mikromaksuja avata niin tarkkaan, kun alustit tätä webinaaria niin loistavasti. Ja tämä mun näkemys ja esityksen sisältö kyllä hyvin istuu tuohon Sannin kliiniseen keissiesittelyyn. Eli mun nimi on Sari Kastreen ja tulen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja toimin siellä tutkimuspäällikkönä ja rahapelejä. Olen tutkinut kauemmin ja sitten Lootbox-työryhmän myötä digipelaamista myöskin kuljettanut ja tätä siirtymistä ja yhtymäpintoja mukana uusissa tutkimusasetelmissa. Pidemmittä puheitta. Lähdetään käymään tätä mun valmistelemaa 15 minuutin esitystä sillä, että tämän mun esitykseni sisältö on ensin perustella, että miksi me ollaan huolissaan tästä digipelaamisen yhteydestä rahapelaamiseen. Sitten me käydään näitä rajapintoja läpi ja miten tämä digipelaaminen koukuttaa. Katsotaan vähän siellä muihin riippuvuushäiriöihin liittyviä asioita ja sitten vielä sitä, että miten me päästäisiin näitä vakavampia haittoja ehkäisemään. No, meitä kiinnostaa tämä konvergenssi tai tämä liukuma juuri siksi, että mehän ollaan tätä toiminnallista ensimmäistä riippuvuutta rahapelaamista tutkittu huomattavasti kauemmin kuin digipeli- tai videopeliongelmaa. Ja me tiedetään näistä haitoista huomattavasti enemmän kuin digipelaamisen haitoista. Eli nämä haitat rahapelaamisen kohdalla on varsin laajoja, ja
koskettavat usein ei pelkästään henkilöä itseään, vaan myöskin koko sitä lähipiiriä ja koko yhteiskuntaa. Ja näitä haittoja me ollaan rahapelaamisen kohdalla tutkittu hyvin laajastikin, ja näitä haittoja on hyvin monenlaisia. Siellä on mielenterveysongelmaa, somattista oireilua, taloudelliset haitat rahapelaamisessa tulee ihan kärkeen, velkaantumiset, petokset, kavallukset, rikollisuus pienellä ryhmällä ja nämä sosiaaliset haitat, jotka taas sitten vaikuttaa ihmissuhteisiin ja omaan hyvinvointiin. Me tiedetään myös, että rahapelaamisen kohdalla hoitoon hakeutumisen kynnys on varsin korkea ja ne hoitoon hakeutumisen esteistäkin me tiedetään se, että siellä on stigma vaikuttaa siihen, ei tiedetä mistä hakea apua tai minkälaista apua on tarjolla. Tunnistamisemme myöskin tiedetään rahapelaamisen kohdalla olevan haastavaa, koska puhutaan niin sanotusta hidden addictionista, eli ongelma ei näy päälle päin, kun verrataan sitä muihin aine- tai päihderiippuvuuksiin. Eli se pystyy kyteämään pinnan alla hyvinkin pitkään ennen kuin se tulee esille. Sitten meidän viimeisimmät tutkimukset rahapelaamisen saralta on, että tämä ongelmatiikka on esimerkiksi lääkärikunnassa hyvin pitkälti alidiagnostisoitu, eli meillä ei sitä tunnisteta tuolla terveydenhuollon palveluissa kovinkaan hyvin vielä. Jos me katsotaan nyt tätä liukumaa, niin on hyvä katsoa, että mitä tämä rahapelaaminen on ja mitä on digipelaaminen. Eli me määritellään se rahapelaaminen siten, joka antaa meille arpajaislaista sen määritelmän. Eli toiminta, johon osallistutaan vastiketta vastaan ja jossa osallistuja voi saada kokonaan tai osittain sattumaan perustuvan rahavoiton. Ja digipelaamisen määritelmässä meillä taas on määritelty se niin, että pelaamista tietokoneella, pelikonsolilla, älypuhelimella tai vastaavalla digitaalisella laitteella ilman rahallisen hyödyn tavoittelua. Ja digipelaamisessa tämä vuorovaikutteinen median muoto, joka on hyvin moninainen. Rahapelien esimerkit tuossa, vielä niitä en käy lukemaan. Toki tämän haluan nostaa, että videokonsoli ja tietokone ja mobiilipelit tai muut digitaaliset pelit, joita ei pelata rahasta tai rahapanoksilla, ei ole rahapelejä. Että tässä jo tätä täsmennystä täytyy tehdä, kun näitä määritelmiä tuolla kirjoitellaan ulos. No mitä tämä pelien yhteen kietoutuminen tarkoittaa? Raha ja digipelit muistuttaa yhä enemmän toisiaan, kuten Sanni sanoi, että ne rakenteellisesti näitä on pelillistetty. Rahapelejä ja videopeleissä on taas sitten käytetään paljon samankaltaisuuksia koukuttamaan, kun rahapeleissä on toimiviksi tunnistettu. Digipeleissä käytetyt yllätyslaatikot ja lootboxit on herättäneet viime vuosina yhä enemmän huomiota monilla eri aloilla ja huolta, kuten mediassa, valtiohallinnossa, säätelyelimissä ja ja myöskin peliteollisuudessa ja pelaajayhteisössä sekä meidän tutkijoiden keskuudessa. Tämä sana yllätyslaatikko, niin kuin tuossa Tommi jo kertoi, on tuossa määriteltynä, mutta me saatiin siitä jo niin hyvä kattaus, että sitä en käy tuosta lukemaan. Ja se huoli, joka on herännyt, on se, että nämä mikromaksujen käyttö ja nämä yllätyslaatikoiden satunnaisuuteen perustuva toimintaperiaate muistuttaa paljon rahapelaamista, jossa niin ikään voitot saadaan satunnaisesti. Näitä rajapintoja, kun katsotaan, niin näissä digitaalisissa peleissä, videopeleissä on monenlaisia nämä yllätyslaatikot, joiden kaksi tärkeintä luokitteluperusteita on maksu ja sisältö. Tällä maksulla tarkoittaa sitä, että tarjotaanko yllätyslaatikko pelaajalle maksutta, esimerkiksi palkinnoksi tietyn pelitehtävän suorittamisesta, vai onko pelaajan maksettava yllätyslaatikoista tai sen avaamisesta. Ja sitten taas tämä sisältö, sillä tarkoitetaan sitä, että vaikuttavatko palkinnot suoraan peliin
kuten uuden voiman saaminen, vai ovatko vain kosmeettisia palkintoja, kuten vaatteita pelihahmoille tai ulkoasuja aseille. Tällaisten sisältöjen paremmuus määritellään usein niiden harvinaisuuden mukaan. Ja tuossa Tommi-esityksessä mehän nähtiin hyvinkin erilaisia hintoja niissä konkreettisissa kuvissa, mitä Tommi näytti. No, digipelaamisen kiinnostavuus versus koukuttavuus. Nähdään, tässä lähdetäänkin kulkemaan jo pikkusen sille taas sinne rahapelaamisen suuntaan. Täällä on hyvin samanlaisia mukavia asioita. Siellä on positiivisia asioita, on palkinnot, saavutukset, mielihyvä, kilpailullisuus ja kehittyminen pelissä. Ja taas sitten näitä koukuttavuuteen vaikuttavia asioita ovat sitten nämä mikromaksut ja lootboxit ja uppoutuminen. Ja tämä kilpailullisuus voidaan myöskin katsoa ehkä koukuttavuutta tuottavaksi, ja sitten tämä pakopelaaminen. Pelaamismotivaatiot on aika samanlaisia kuin rahapelaamisessa, eli sieltä nähdään sitä samankaltaisuutta jo tuonne rahapelaamiseen. Tutkimus lootboxien haitallisuudesta ja yhteydestä rahapelaamiseen on ollut viime vuosina varsin vilkasta, ja on keskusteltu tästä porttiteoriasta, että onko se, kuinka kummin päin se toimii, että onko digipelaaminen tai videopelaaminen portti rahapelaaminen pelaamiseen, vai onko se toisinpäin. Tuossa Spicerin artikkelissa näyttäisi olevan, että se toimii molempiin suuntiin, ja tällaista suoraa yhteyttä ei ole pystytty sanomaan, mutta selkeätä riskiä siellä molempiin suuntiin käytössä on. Ja kuten tuossa Sanni sanoi, myöskin tuosta kliinisestä esimerkistä, se taisi olla se, oliko se Annin tarina, jossa rahapelaaminen oli saatu hallintaan, mutta sitten digipelaamisessa tämä mikromaksujen käyttö ja ostaminen lähti käsistä. Eli mäkin tuolla kliinisessä vastaanotolla kyllä tämän olen huomannut. Eli molemmin päin se toimii, eli riskihän me tiedetään jo. Sitten nosto tuosta Joe Maysin artikkelista, eli tämä digipelien ja yllätyslaatikoihin kytkeytyviä haittoja. Ehkäisevä työ edellyttää selkeämpää lainsäädäntöä ja valvontaa osana laajempaa kokonaisuutta. Peleihin liittyviin digitaalisiin ostoksiin, kuten näihin yllätyslaatikoihin liittyvät vastuut, ovat nykyään jakautuneet usean viranomaisen kesken. Ja siitä Mikko varmasti mun puheenvuoroni jälkeen valottaa meitä hieman enemmän. No, katsotaan vähän tätä riippuvuusnäkökulmaa, koska se on se mun oma tutkimukseni alue. Eli miten tämä pelaaminen vaikuttaa aivoihin? Digi- ja rahapelaaminen on mielihyvää tuottavia toimintoja, ja suurimmalle osalle pelaamisesta ei kuitenkaan koidu niitä haittoja. Digipelit ja rahapelät on suunniteltu niin, että ne koukuttaa, ja pelaaminen voi kehittyä hallitsemattomaksi ja jopa riippuvuuden tasolle. Ja digipelejä pelattaessa aivojen mielihyvä järjestelmä aktivoituu, ja siellä tunnistetaan riippuvuushäiriöiden saralta tämä toleranssi, eli pelaamisen määrä kasvaa, jotta sama mielihyvän kokemus säilyy. Ja tämä me tunnetaan kaikista riippuvuushäiriöistä. Ja tässä olen ottanut tähän slaidiin nämä päihderiippuvuudet, jotka on meille tutumpia, mutta myös nämä uudet toiminnalliset riippuvuudet ja muu haitallinen toiminta, jossa on riippuvuuden kaltaista käyttäytymistä, kuten tämä some ja nettiporno, hallitsematon ostaminen. Ja tuosta on jättänyt sitten muita näitä positiivisia riippuvuuksia pois, koska ne nyt aika kaukana vielä nämä urheilemiset ja muut siellä on tuosta riippuvuushäiriön diagnostisista kriteereistä. Mutta tämä rahapelaaminen tosiaan diagnostiset kriteerit on saanut, niin ikään digipelaaminen siellä WHO:n ICD-11 järjestelmässä. Eli tutkimus on mennyt niin hurjaa vauhtia eteenpäin, että on pystytty katsomaan, että nämä kaksi toimintaa ovat haitallisimmillaan
riippuvuuskäyttäytymistä. Jos me katsotaan tätä riippuvuuksien viidakkoa, niin tässä on hieman avattu sitä, että mitä nämä riippuvuudet on toisen kaltaisella näköalalla. Eli täällä on nämä toiminnalliset ja aineriippuvuudet, ja toiminnallisten riippuvuuksien alla on tämä rahapelaaminen, digipelaaminen, jotka on saanut noita diagnostisia määritelmiä, ja tällä tavalla tämä verkko kehittyy, ja tuo somen haitallinen käyttö siellä selkeästi näillä alustoilla näyttäisi tulevan perässä. Mutta ison netissä toimimisen kanssa olemme tekemisissä. Tässä ihan viimeisimpiä artikkeleja, jossa pyritään nimenomaan kasvattamaan sitä lääkäreille ja sote-alan ammattilaisille tuottavaa ilmiön avausta. Eli on kysymys toiminnasta, joka saattaa pahimmillaan kehittyä riippuvuushäiriöiksi. Ja tässä artikkelissa, joka on Lääkärilehden artikkeli, niin me avataan sitä juuri, että mitkä ne haavoittuvuustekijät on, jotka Sanni tuossa nosti hyvin esille. Siellä oli sitä mielenterveyshäiriöä, itsetunnon alhaisuutta, stressiä työssä, yksinäisyyttä ja muuta, jotka selkeästi ovat niitä haitallisia ja haavoittuvia tekijöitä niille henkilöille, jotka pelaavat. Tässä hieman yhteenvetoa nyt tämänhetkisen tutkimuksen valossa, että mitä me tiedetään rahapelaamisesta ja ongelmaisesta rahapelaamisesta. Me tiedetään esiintyvyydestä paljon tarkempia lukuja, ilmiöitä tutkittu paljon enemmän. Me tiedetään haitoista huomattavasti enemmän. Haitat rahapelaamisessa on tuntuvasti taloudellisia ja haitat koskettaa laajaa lähipiiriä, joka liittyy siihen talouteen, perheen hyvinvointiin ja muuhun toimintaan. Molemmissa riippuvuuksissa haitta on kuitenkin elämänlaadun laskeminen. Digipelaamisen haitat on selkeästi nuoremmalla ikäryhmällä, ja nämä mielenterveyden haitat on tunnistettu, ja niitä haittoja tutkitaan vielä kiivaasti tällä hetkelläkin. Ja yhteys tähän näihin molempiin on raha- ja digipelaamisen kietoutuminen toisiinsa näiden lootboxien kautta. Tämä on ilmiö, jonka äärelle me ollaan tänään. Motiivit ja motivaatiot on hyvin samankaltaisia, pako, jännitys ja taito. Ja persoonallisuuden piirteistä nämä jännitys, elämyshakuisuus ja nämä muut komorbiditeetit, joita tuossa äsken luettelin, on selkeästi ne haavoittuvuuspiirteet, ja ne myöskin alleviivaa juuri sen, että nämä samat haavoittuvuuspiirteet pätee myös päihde- ja aineriippuvuuksiin. Mikä on tärkeää tästä mun näkökulmasta on juuri tämä varhainen tunnistaminen. Eli me tiedetään, että hoitojen hakeutuminen on hyvin alhaista kaikissa riippuvuushäiriöissä, ja noin rahapelaamisen kohdalla noin 10% hoitoa tarvitsevista hakee hoitoon. Ja nämä esteet on häpeä, ei vielä valmis muutokseen, ei ole tietoa hoidosta tai sen sisällöstä. Digipalaamisen kohdalla niillä ei ole vielä selkeitä hoitomalleja, miten taklataan tämä. Me ollaan adaptoitu kognitiivisesta käyttäytymisterapiasta sisältöjä ja motivoivasta haastattelusta sisältöjä sen digipeliongelman taklaamiseksi, kuten Restart-ohjelman sisällöt on selkeästi siihen rahapelaamisesta tulleita toimivia malleja ja näyttäisi toimivan erinomaisesti. Käypähoitosuositusta meillä ei ole digipeliongelman hoidosta vielä tulossa pitkään aikaan, koska meillä ei ole tutkimusta vaikuttavista hoitomalleista. Sen sijaan rahapelaamisen saralla käypähoitosuositus valmistuu tämän vuoden lopussa. Ja toiminnallisista riippuvuuksista voin tuonkin sanoa vielä, että ei ole tietoa, mistä sitä apua haetaan, ja palvelutarjonnassa on hyvin paljon vielä alueellisia eroja Suomessa. Eli varhainen tunnistaminen ja puheeksiotto on ensiarvoisen tärkeää kaikkien näiden riippuvuuksien
kohdalla haittojen vähentämiseksi. Ja tässä on lisätietoja ja lähteitä, niin ikään mulla, niin kuin Sannilla oli tuossa, mä oon koonnut tähän suomenkielisiä lähteitä, ihan viimeisimpiä, mitä me ollaan tuotettu. Ja tässä Tommin kanssa käytiin näitä mun slaideja läpi alustavasti, mulla oli aika paljon ylimääräistä, niin mä vilautan, että tuolla mun slaidien lopussa on sitten ihan tämmöinen rahapelaamisen puheeksioton toimintamalli, miten edetään. Ja nämä slaidit jää teille, jotka saatte nämä meidän esitykset ja niin ikään digipelaamisen puheeksioton tämänhetkinen toimintamalli, jota ollaan Sospedin Terhi Mustosen kanssa kehitetty. Ja se perustuu tähän rahapelaamisen puheeksioton mallin steppeihin ja konkreettisiin kysymyksiin, miten nuoren kanssa digipelaaminen voidaan siellä arjessa ja käytännössä ottaa esille. Näitä en käy yksityiskohtaisesti, mutta nämä jää teille sitten sinne talteen. Tässä mun esitykseni, en katsonut aikaa, paljon mulla meni, mutta tässä olen valmis myös kysymyksille. Joo, ja kysymyksiä voi tosiaan lähettää jatkuvasti siinä palvelussa, missä katsotte tätä. Ja me palataan niihin sitten tarvittaessa ja myös tuolla chatin puolella. Otetaan seuraavaksi lauteille Mikko Kantel Poliisihallituksesta. Terve. Tervehdys, kiitos Tommi ja kiitos edelliset puhujat. Tässä on tämmöinen perinteinen pajatson tyhjennys tosiaan ollut. Erittäin, erittäin hyvin on kuultu siitä, mitä lootboxit on, mitä lootboxit mahdollisesti saattaa aiheuttaa niihin osallistuville ja niihin suhtautumisesta sitten eri toimijoiden toimesta. Ja tästä lähdetään sitten liikkeelle. Pyrin tuomaan semmoisen näkökulman nyt, että mitä yksi viranomainen, joka valvoo arpajaistoimintaa, sitten ajattelee asiasta ja ilmiöstä, ja lähdetään siitä liikkeelle, että miksi ylipäänsä Poliisihallitusta kiinnostaa lootboxit. No, poliisistrategia koskettaa koko poliisihallintoa ja kertoo sitä, että mihin asioihin keskitytään. Nyt jos me puhutaan arjen turvaamisesta, joka on lähtökohta siinä, mitä poliisi tekee, niin toki nykyinen arki on erilaista kuin mitä se on ollut. On tämä vaikka sukupolvi sitten, että elämä ei tapahdu enää fyysisessä maailmassa yksinomaan, vaan hyvin paljon myöskin tuolla virtuaalisessa elämässä. Ja se voi olla suuri osa elämää ja suuri osa ihmissuhteista olla siellä. Ja totta kai se siitä kautta sitten kiinnostaa meitä. Me halutaan tietysti olla ajassa kiinni ja luoda turvallista yhteiskuntaa omalta osaltamme. Se me huomataan, että jos me tätä tehdään yhdestä näkökulmasta, niin lopputulos ei ole paras mahdollinen. Yhteiskunta muuttuu todella nopeasti, ja tämäkin tänään keskustelussa oleva ilmiö on erittäin laaja ja viranomaistehtävä sitten usein melko kapeaksi säädetty. Ja tietysti se, että erityisesti lapset ja nuoret on virtuaalisessa maailmassa kasvaneet sinne jo pienestä pitäen, niin herää kysymys, miten he voivat. Ja tässä on tullut erinomaisia näkökulmia. Sanni kertoi konkreettisia tapauskuvauksia siitä, että mitä ongelmia voi syntyä ja mitä mekaniikkoja ne sitten seuraavat. Ja Sari syvensi sitä hienosti. Sari toi myöskin esille sitä, että iällä on merkitystä ongelmien syntymisen kannalta ja voi todeta, että haavoittuva asema kaikessa, missä riskejä on, niin altistaa haitoille. Ja se on ehkä näkökulma, jonka haluan tässä alkuun tuoda myöskin esille.
Sen lisäksi toki on muistettava se, minkä Sari sanoikin tuossa, että suurin osa pelaajista ei koe haittoja. Alleviivaa ehkä sitä, että tämmöistä viranomaisten aiheuttamaa stigmaa ei ole tietylle toimialalle syytä asettaa, vaan keskittyä juuri siihen, missä mahdollisia riskejä erityisesti on. Sitten mä toimin ylitarkastajana poliisihallituksen arpajaishallinnossa, joka lakiin kirjattuna tehtävänä valvoo arpajaistoimintaa. Käsittää siis rahapelitoiminnan, mutta myös muun arpajaistoiminnan. Ja meillä näkökulma lähtee siitä, että rahapeli- ja arpajaistoiminta on melko selkeästi määritelty. Ja jos lakiin perustuva määritelmä ei täyty, niin sitten arpajaislaki, joka keskeinen säädös on, niin ei sovelleta siihen toimintaan. Rahapelaamisessa ja videopelaamisessa tässä tuli hienosti myöskin sitä näitä samankaltaisuuksia esille ja siitä, miten ne on alun alkaen jo lähentyneet toisiaan. Ja mietin sitä, että onko kyse loppujen lopuksi samasta asiasta kuluttajan tai pelaajan näkökulmasta, että haetaan jännitystä ja päästään toteuttamaan kilpailuviettiä, olemaan sosiaalisia, ehkä tietynlainen leikillisyyskin sieltä löytyy. Ja sitten taas yhteiskunnan kannalta talouden toiminta perustuu siihen, että uusia muotoja kehitetään ja tietynlainen voiton tavoittelu sitten kuuluu elinkeinojen harjoittamiseen, joka peliteollisuudella sitten tietysti konkretisoituu uusilla tavoilla tehdä tulosta. Tämä on mielenkiintoinen ja yhteiskunnallisesti merkittävä kysymys. Arpajaislaki, niin kuin sanoin, on keskeinen säädös tässä meidän näkökulmasta, ja siinä se ensimmäinen kysymys, joka täytyy ratkaista, on, että onko kyse rahapelistä vai jostain muusta arpajaisesta, tai onko arpajaisesta ylipäänsä kyse. Sitten rahapelien sääntelyn lähtökohta on se, että valvonta on säädetty Manner-Suomessa tiukaksi. Lähtökohtana on se, että haittoja ehkäistään ja vähennetään, ja 18 vuoden ikäraja on ehdoton, se on kirjattu lakiin ja sitä ei voi millään tavalla kiertää. Suhteellisen uutena asiana on tullut pakollinen tunnistautuminen rahapelaamiseen myöskin, joka sitten pyrkii haittoja ehkäisemään ja pitämään pelaamisen turvallisena. On myöskin tappio- ja rahansiitorajoja ja markkinointiin sisältyy huomattava määrä rajoituksia. Jos ajatellaan lootboxeja sitten, että miten ne suhtautuu arpajaislain näkökulmasta rahapelaamiseen, niin kun sieltä saadaan virtuaalinen esine, niin se voi kiistatta olla rahanarvoinen ja hyvin arvokaskin rahallisesti. Mutta palkinto ei ole tyypillisesti rahaa, ja arpajaislain näkökulmasta silloin ei puhuta rahapelistä. Jos taas sitten siitä yllätyslaatikosta tai sen avaamisesta maksetaan, sen sisältö määrittyy sattuman perusteella ja voitto on todellakin rahanarvoinen, niin kyseessä voi hyvinkin olla tavara-arpojen arpeainen, ja silloin arpajaislakia voidaan soveltaa. No, tavara-arpajaiset sitten on luvanvaraista toimintaa, niitä ei saa kuka tahansa toimeenpanna Manner-Suomessa, mutta on hyvä pitää mielessä, että markkinointiin ei liity sääntelyä tavara-arpajaisten osalta, ja myöskään ikärajasta ei ole säädetty, eli ikärajaan osallistumiseen ei ole. No, jos on sitten kyseessä tavara-arpajainen, niin mitä käytännössä sitten viranomaisnäkökulmasta voidaan tehdä. Poliisihallitus tietysti voi informoida ja informoikin yhtiöitä, jotka toimeenpanee alustavan näkemyksen mukaan tavara-arpajaisia luvatta ja voi käydä sitten vuoropuhelua, jonka tarkoituksena on tietysti lopettaa lainvastainen toiminta, mutta sitä
sitä paljon pidemmälle ei sitten arpajaislain nojalla voida mennä. Mutta sen sijaan esitutkintaviranomainen, eli poliisi Suomessa, voi selvittää, onko syytä epäillä rikosta ja viedä asian syyttäjälle sitten syyteharkintaan. Joka tapauksessa tässä asiassa korostuu, niin kuin tuossa edellä tuli esille, niin huomattava määrä semmoisia ehkä eettisiä, mutta myöskin oikeudellisia asioita, jotka sitten mahdollisesti liittyy kuluttajan suojaan ja kuluttajan oikeuksien takaamiseen. Mutta se menee sitten arpajaislain soveltamisalan ulkopuolelle tässä tapauksessa. Lootboxien suhteen on tehty sitten poliisihallituksessa pohjoismaista yhteistyötä. Mä oon ollut vuodesta 2016 poliisihallituksen palveluksessa ja jo melko varhaisessa vaiheessa 2016-2017 lähti keskustelu sitten, johon pääsin osallistumaan pohjoismaiden valvontaviranomaisten kesken siitä, että miten lootboxeihin tulisi suhtautua. Ja se on ollut huolenaihe juurikin tästä rahapelaamisen ja digipelaamisen lähentymisestä lähtien, mutta myöskin siitä että se on niin monimutkainen asiavyyhti, että ei ole, kun puhutaan lootboxeista, niin tavallaan pitäisi mennä hyvin syvälle, että ymmärtäisi, että mistä mekanismista puhutaan. On olemassa toki ilmaisia lootboxeja ja sitten on maksullisia lootboxeja ja niiden sitten se voiton arvo voi radikaalisti vaihdella myöskin. Lisäksi virtuaaliset esineet, tuli ne sitten lootboxista tai ei, niin voi olla, tuossa aikaisemmin oli viittaus skineillä käytävään vedonlyöntiin tai muuhun sen toimintaan, jossa arvotaan voittoja tai osallistutaan, pelataan toisia vastaan, niin se on myöskin semmoinen haittojen kannalta hyvin, hyvin tärkeä näkökulma, joka on Pohjoismaissa keskustelussa aina silloin tällöin noussut esille. Me ollaan käyty vuoropuhelua eri toimijoiden kanssa. Meille on tutkijat ottaneet yhteyttä ja käyneet meidän kanssa keskustelua joidenkin yhtiöiden kanssa. Me ollaan käyty kahdenvälistä vuoropuhelua siitä, että mihin rajoja asetetaan. Ja yksittäisten kansalaisten kanssa sit myöskin päästy keskustelemaan siitä, että mistä on heidän tilanteessaan kyse. Mutta semmoinen konkreettisin tapaus ehkä on, että me ollaan yhdessä yksittäisessä rikosilmoituksesta liikkeelle lähteneessä asiassa annettu lausunto lootboxeista poliisilaitokselle, joka sitten selvitti mahdollista rikosta. Siitä hetken päästä pikkasen enemmän. Sitten me ollaan tässä nyt tämän lootbox-työryhmän, joka on poikkihallinnollinen, niin sen sisällä päästy keskustelemaan siitä, että missä eri toimijoiden toimivaltarajat menee ja mikä olisi parhaan lopputuloksen takaamiseksi sitten tämmöinen paras yhteinen toimintalinja. Ja se on ollut tässä pari viimeisen vuoden aikana ilahduttavin asia ilman muuta. Voi sanoa, että jos tätä tekisi yhdestä viranomaissiilosta käsin tätä työtä, niin se olisi aika varma resepti epäonnistumiseen tai ainakin hyvin vähäisiin konkreettisiin lopputuloksiin. Ja me työryhmän sisällä on valmisteltu myöskin tämmöinen artikkeli, joka on julkaistu jokin aika sitten, ja sieltä nostan joitain suosituksia sitten. Siellä on nähty sääntelyn kehittämisen tarve ja tietoisuuden lisääminen aiheesta yhteiskunnassa. Sitten nimenomaan nämä mainitut haavoittuvat ryhmät, niiden tunnistaminen ja varhaisten tukimuotojen kehittäminen on toinen asia. Ja sitten vastuullisuutta lisääviä yhteisiä pelisääntöjä vakavien haittojen minimoimiseksi. Ja Saari tuossa toi esille ja myöskin Sanni omassa puheenvuorossaan, että
tutkimusta on. Sitä on huomattavan paljon enemmän tietenkin rahapelialalta, mutta uutta tutkimusta on myöskin videopelaamisen puolelta ja sitä toki näkee tarvittavan lisää. Tämä mainittu lausunto, joka me ollaan annettu Lounais-Suomen poliisilaitokselle, liittyy CSGO-peliin ja siinä me tuotiin esille neljä kriteeriä, jonka tulisi samanaikaisesti täyttyä, jotta puhutaan arpajaislain mukaisesta arpajaisesta. Ja jos nämä täyttyvät, niin silloin meidän näkemyksen mukaan edelleen 2018 vuodesta alkaen, jolloin tämä on kirjattu, niin on näin katsottu, että silloin sitten olisi arpajaislain vastainen toiminnallisuus pelissä kyseessä. Ja nämä neljä asiaa siis on se, että jos se lootboxin avaaminen edellyttää maksamista ja maksaminen ei ole pelaamalla hankittua pelin sisäistä valuuttaa, vaan jotain ns. Oikeaa rahaa. Toiseksi sitten pelaaja ei ennalta tiedä lootboxin sisältöä ja se perustuu sattumaan. Näitä tavaroita, joita lootboxista tulee, voidaan vaihtaa käytännössä rahaksi. Ja sitten viimeiseksi, jos videopelin julkaisijalla tai muulla toimijalla ei ole lupaa toimeenpanna tavara-arpajaista, niin silloin kyseessä olisi lainvastainen tavara-arpaja. Se on tämmöinen pieni turvalauseke sitten vielä, että kaikki lootboxit eivät siis todellakaan ole arpajaisia ja arviointi on aina tapauskohtaista. Ja jos pelaamalla pääsee avaamaan lootboxeja, niin silloin kyse ei ole lainvastaisesta arpajaistoiminnasta. Pari sanaa siitä, että mitä sääntelyn kehittämisen esteitä näin. Se on siis hyvin vaikea työ tietysti, niin kuin kaikki ymmärtää, mutta lopputuloksen kanssa on keskeistä lähinnä tai muun muassa siitä näkökulmasta, että jos lakiin ei ole kirjattu selkeitä rajoja ja selkeitä tehtäviä viranomaiselle, niin viranomaisen toiminta on kyllä hyvin, hyvin vaikeaa. Belgiasta ja Hollannista on paljon kirjoitettu heidän lähestymistavastaan. Siellä se on koettu melko tiukaksi tai hyvinkin tiukaksi, mutta ei lopputulosten kannalta välttämättä aina ongelmattomaksi. Miten valvonta sitten järjestetään käytännössä, joka ylläpitää lainsäädännön tavoitteita, miten rajat määritellään, mikä kuuluu soveltamisalaan ja mikä ei, mitä tapahtuu, kun pelaaja käytännössä kiertää rajoituksia, joita kansallisesti asetetaan, niin nämä kaikki on kysymyksiä, jotka tulisi selvittää tietysti mahdollisimman hyvin. Iso-Britanniassa on menty ehkä pitkälle kansallisesti itsesääntelyn kehittämisessä ja siinä voi sitten kysyä, että onko se aina riittävää kaikkien ryhmien haavoittuvuuksien näkökulmasta. Mutta siinä on varmasti paljon mahdollisuuksia ja ehkä siitä tänään kuullaan peliteollisuuden näkökulmasta sitten lisää. Ja loppuun sitten heitän kysymyksen, että onko tämä loppujen lopuksi ratkaistavissa kansallisesti vai vaatiiko tämä hyvä lopputulos tai paras lopputulos sitä, että kansainvälistä keskustelua on enemmän lainsäätäjien kesken ja myöskin sitten tietysti meidän valvontaviranomaisten kesken. Näin lyhyesti ja siltikin ilmeisesti oman aikani ylittäen, mutta kiitos ja palautan Tommi sulle puheenvuoron. Kiitos paljon. Otetaan kohta meillä täällä panelisteja kehiin ja Mikkokin voi jättää siitä vielä kameran päälle. Me saatiin tuolta kysymys saman tien ja itse asiassa tämä oli Mikolle suunnattu, joten Mikko, sä pääset ensimmäisenä lauteille vastaamaan tähän Riitan kysymykseen. Pitäisikö sun mielestä
lootboxien sääntelyä saada mukaan uuteen arpajaislakiin, jota nyt ollaan tekemässä. Millaisia ajatuksia herää? Hyvä kysymys. Totta kai, no pitäisikö? Se on hyvä kysymys. Mun mielestä sääntelyä tulisi ilman muuta kehittää, niin kuin tuossa sanoin. Onko se realistista nyt tähän lakiuudistukseen sisällyttää? Siitä mä olen sen suhteen epäileväinen. Ideaalimaailmassa sääntely saatettaisiin nyt perusteellisen selvitystyön jälkeen ajan tasalle. Toki koen niin, että se ei saa olla liian tarkkarajainen tai että sen pitäisi pysyä neutraalina kehittyville välineille ja niille muodoille, joita esimerkiksi lootboxien ilmenemismuodot jatkossa on. Se on tosi vaikea. Mä toivoisin, että kun sääntelyä kehitetään, niin sitä tehtäisiin rauhallisessa tahdissa, että päästäisiin aidosti hyvään ja haittoja minimoimaan lopputulokseen, jossa olisi selkeä viranomaisvastuu myöskin sitten ehkä mahdollisuus sanktioihin silloin, kun ylilyöntejä tulee. Et tavallaan teoriassa vastaan kyllä toivoisin näin, ja realistisesti sitten ajattelen, että kun rahapelijärjestelmä mullistuu hyvin nopealla aikataululla, niin se voi olla liian haasteellinen tehtävä tähän yhteyteen. Joo, tämä on semmoinen niin kuin siinä mielessä kiinnostava kysymys, että tämä kenttä on niin nopeasti muuttuva, että lainsäädäntö tulee aina välissä tai hieman perässä sen suhteen. Ja sen takia me tarvitaankin usein myös muita keinoja kuin sääntelyä siihen ongelmien vähentämiseen. Ja sitä varten meillä on täällä myös muita panelisteja, jotka mä kutsun nyt myös paikalle tänne. Ja aloitetaan täältä vaikka J.P. Kalevasta. Tervetuloa. Saatko vielä hetken aikaa leikkaa, kuuluuko mikrofoni? Kuuluuko nyt? Joo, nyt kuuluu. Hyvä. Hyvä. Hyvä, hyvä. Otetaan teidät yksi kerralla sisään. Kertokaa, että kuka olet ja mitä teet ja miten pelit näkyy siinä sun työn arjessa. Eli minä toimin Euroopan pelialan kattojärjestön EGDF:n johtajana ja siinä sitten samalla Suomen pelialan kattojärjestön NeoGamesin politiikka-asiantuntijana. Käytännössä meidän fokus on pelialan osaajissa, eli siellä on huippuosaajien maahanmuutto ja nuorten pelialan osaajien koulutus peliyrityksen rahoituksessa, eli yksityinen rahoitus ja julkinen rahoitus, ja sitten ennen kaikkea myös tällä regulaatiopuolella, eli data- ja jakeluarvoketjun reguloimisessa sillä tavalla, että pelimarkkinat toimii reilusti, ja myös sitten erityisesti tähän teemaan liittyvissä kysymyksissä tuolla tieto, kuluttajan suoja, alustatalouspuolella ja ennen kaikkea myös täällä lastensuojelukysymyksissä. Tervetuloa mukaan keskustelemaan. Ja seuraavaksi mukaan pääsee meillä EHYT ry:n PAUS-hankkeesta Aino Harvola. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja sama kysymys, kuka olet, mitä teet ja miten pelit näkyy sun työssä? Mä oon Aino Harvola, mä oon projektipäällikkönä tämmöisessä PAUSE-hankkeessa, missä me kehitetään huoltajille ja koulujen henkilöstölle tämmöisiä apuvälineitä nuorten digipelaamisen ja somen käytön tai niihin liittyviin haastavien tilanteiden käsittelyyn, eli hyvin tämmöistä käytännönläheistä hommaa, ja tosiaan järjestöpuolella toimin ja aika pitkään tehnyt pelikasvatushommia myös. Tervetuloa. Ja meidän viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, Mikko Meriläinen Tampereen yliopistosta. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Eli olen Mikko Meriläinen, tutkijatohtori Tampereen yliopistossa ja tuolla pelikulttuurin ja tutkimuksen huippuyksikössä. Ja siellä erityisesti tutkin nuorten pelikulttuureja ja tässä pelikasvatushommissa Suomessa on varmaan ollut sieltä
aika lailla alkuhetkistä lähtien, eli tätä on saanut tätä aihetta pyöritellä muun muassa Tommin ja Ainon ja JP:nkin kanssa aika monta kertaa, niin kiva olla täällä mukana. Joo, nyt meillä on varmasti semmoinen poppo, että me löydetään vastaus näihin kysymyksiin, mitä meidän yleisöltä tulee ja mitä me ollaan tässä alun perin itsekin pohdittu. Ja aloitetaan ihan silleen niin kuin tämmöisen, mitä MP-mielipide, mitä mieltä yllätyslaatikoista, kuka haluaa ottaa ensimmäisenä. Mikko, anna palaa. Mähän annan tähän sen, mitä mä sanon aina kaikkeen, että it's complicated. Eli kuten tässä on musta hirveän hyvin tuotu näissä edellisissä puheenvuoroissa esille, en rupea kaikkia referoimaan uudestaan, mutta musta nämä puheenvuorot on tosi hyvin osoittanut sitä, että miten moni tällainen erilainen asia näissä kietoutuu yhteen. On lootboxeja, jotka kytkeytyy rahapelaamiseen, on lootboxeja, jotka ei kytkeydy, on sellaisia lootbox-käytäntöjä, jotka ei ole välttämättä yhtä ongelmallisia tai haitallisia kuin toiset. Tässä nivoutuu paljon yhteen keskustelua kuluttajuudesta, riippuvuudesta, ongelmallisuudesta, viihteestä. Eli jotenkin, mikä oma mielipide on, niin voisiko sanoa tälleen vähän niin kuin laiskasti, että se vähän riippuu lootboxista. Eli, ja musta tämä hyvin osoittaa sitä, että tästä aiheesta keskusteleminen on hirveän hankalaa. Eli niin kuin tässä myös on monet tuoneet esille, niin monesti näitä koitetaan sitten ehkä ratkoa sellaisilla aika sateenvarjoratkaisuilla, että ikään kuin kielletään kaikki lootboxit tai kielletään kaikki lootboxit, joihin liittyy raha, ja sitten menee hyvin pieni hetki, kun tajutaan, että ei, kun tässähän nyt tulikin itse asiassa vähän tämmöinen tenkkapoo, kun nämä kaikki ei asetukaan niin helposti näihin kategorioihin. Joo, se on toi sääntelyn ongelma siinä, että siinä usein ammutaan niin kuin liian isolla aseella liian pieniä asioita, että ja sen takia esimerkiksi erilaiset käytännesäännöt, joita pelialalla ja muulla kehitetään, ne voi olla se paljon niin kuin nopeampi väylä ja usein helpompi väylä sitten hakea ratkaisua näihin asioihin. Tuleeko muita ajatuksia tuohon lootboxeihin? Jip. Niin, jos tästä nyt jatkaa, kun nostit tuon käytännesäännöt näihin yllätyslaatikoihin liittyen esille, niin todellakin pelialan näkökulmasta yllätyslaatikot on yksi liiketoimintamallin muiden joukosta, johon liittyy sitten tällaisia erityisteemoja, jotka pitää ottaa huomioon niitä, kun sovelletaan peleihin käytännössä. Ja koska tämä todellakin on ala, joka menee todella nopeasti eteenpäin, niin kaikkein tehokkaimmaksi keinoksi on sitten pelialalla näin haasteisiin vastaamiseen noussut tämmöinen PEGI-yhteissäätelyjärjestelmä, jossa siis pelialan yritykset yhteistyössä kansallisten viranomaisten, josta Suomea siellä edustaa KAVI, kanssa sitten yrkivät ratkomaan näitä haasteita ja ongelmia, mitä pelialaan liittyen nousee esiin. Ja nimenomaan yllätyslaatikoiden osalta sitten on yhdessä sovittu, että näiden käytännössääntöjen puutteissa pelialan yritykset pitävät huolen siitä, että yllätyslaatikoiden sisältöjen todennäköisyydet kerrotaan selkeästi, ja yritykset on sitoutuneet siihen, että nämä todennäköisyydet on läpinäkyviä ja samat kaikille pelaajille, ja niiden käyttöön ei liity minkäännäköistä manipulaatiota. Ja tietenkin tärkeää on, että näistä yllätyslaatikoista maksamiseen ei ole minkäänlainen edellytys siinä pelissä etenemiselle. Ja myös sit siihen, että näitä yllätyslaatikoista hankittuja sisältöjä ei voi käyttää sitten uhkapelaamiseen kolmansissa palveluissa, ja jos näin joku pelaaja toimii, niin tästä pyritään kiinni jäädessä pelaajia rankaisemaan joko pelitilin jäädyttämisellä tai kokonaan sulkemalla pois tästä palvelusta. Ja tietysti tämä niin skin gambling on jotain, mikä on tunnistettu pelialan haasteeksi. Ongelma vain sitten on siinä, että usein nämä palvelut toimivat sellaisissa maissa, joissa näihin palveluihin puuttuminen joko yritysten toimesta tai sitten eurooppalaisten tai suomalaisten viranomaisten toimesta on todella hankalaa, että ne saataisiin sieltä verkosta pois. Eli yhteisen haasteen äärellä tässä ollaan. Mikko se. Joo, kiitos. Juurikin näin. En voi kuin todeta, että viisaita sanoja ja tämä monimuotoisuus on se ehkä, mikä vaikeuttaa sitä lähtökohtaa, että mistä lähdetään puhumaan. JP:n noissa esimerkissä oli
oli olennaisia asioita, ja osa niistä mun mielestä on semmoisia, jotka on aika helppo viedä sinne niin kuin uhkaavimmiksi tekijöiksi, jossa ehkä sitä turvaa yhteiskunnan pitäisi pystyä antamaan pelaajille, ja ehkä se niin kuin suojelun tarpeen ja suurimpien riskien kartoittaminen tuntuisi niin kuin järkevimmältä lähestymistavalta, että kaikkea ei tule säännellä, ja tietyssä mielessä niin kuin kehityksen jarruna voidaan toimia lainsäädännöllä, mutta se, että se pidettäisiin siinä heikoimpien ja haavoittuvammassa asemassa olevien turvaamisen niin kuin tavoite olisi se kiintotähti, niin sitä pitäisin tärkeänä ja järkevänä. Noista heikompien suojaamisesta, niin tietysti iso osa rahapelaamisesta on tyypillisesti aikuisille suunnattua, tai kaiken pitäisi olla, mutta mites lapset ja nuoret näiden digitaalisten pelisisältöjen kuluttajana, miten paljon lapset ja nuoret kuluttaa näihin digitaalisiin sisältöihin ja yllätyslaatikoihin? Olisiko Aino sulla tähän kommentti? Joo, kiitos. Kiitos, hyvä kyssäri. meillähän ei ole siis tarkkaa dataa siitä, että minkä verran käyttää yllätyslaatikoihin, että toi aikaisemmin nostamasi pelaajabarometritutkimus on semmoinen, missä on kysytty suomalaisten tämmöisestä pelaamiskäyttäytymisestä yleensä, ja siinä on ympätty muun muassa nettirahapelaaminen sinne samaan kuin kaikki muu rahan käyttöpeleissä, joten niin kuin hieman hankala tietenkin sanoa, mutta keskimäärin siis lapset nuoret käyttää 5 € kuussa pelaamiseen, kaikkeen pelaamiseen, eli ei mitenkään niin kuin kauhean merkittäviä summia. Summia voidaan sanoa tietty syynä se, että lapsilla ja nuorilla ei ole sillä lailla rahaa käyttää ehkä pelaamiseen, että aikuisilla on sitten rahaa ja se käyrä menee aika systemaattisesti ylöspäin siinä, kun ikää tulee lisää pelaajalla, että minkä verran rahaa käytetään. Että tämä rahasummat ei ole semmoinen niin kuin huolenaihe ehkä välttämättä noiden nuorten kanssa. Mikko. Joo, ja tulee tuosta myöskin mieleen vähän just sitä, mitä tuossa aikaisemminkin mainittiin, niin se ehkä se eettisen suunnittelun tarve eli nimenomaan se, että jos puhutaan varsinkin pienemmistä lapsista, niin sitten se käsitys ikään kuin mobiilipelissä vaikkapa siitä, että missä menee se oikean rahan ja virtuaalisen tai digitaalisen rahan ero ja mikä niiden suhde on, niin se on ehkä myös tämmöinen kuluttajakasvatuksen ja pelikasvatuksen tämmöinen leikkauspiste, jota ei ole välttämättä ihan tarpeeksi käsitelty vielä, eikä monesti ehkä ole semmoinen, mitä vaikka vanhemmat hahmottaiset pitäisi käsitellä. Et kun pelissä on vaikka pelin rahaa ja sitten on timantteja ja sitten on kultakolikoita, ja oikealla rahalla voi ostaa kultakolikoita, mutta myös kultakolikoilla voi ostaa timantteja ja oikealla rahalla timantteja, niin sitten ikään kuin siinä saattaa vähän jo sitten jossain kohtaa ruveta puuroutumaan, että sitten kun peli vielä jakaa näitä resursseja myös ilmaiseksi, niin ehkä rupeaa sitten hämärtymään, että jos jossain kohtaa sitten jotain nappia klikkaa, niin jos sitä ei ole pelaajalle tehty hirveän selväksi, että nyt lähtee sitten sitä ihan oikeaa rahaa, niin se on totta kai hyvin ongelmallista, mutta tämä on tietenkin semmoinen, mitä ehkä malliesimerkki siitä asiasta, mitä peliteollisuus voi itse ohjata tämmöisillä käytännön säännöillä. Ja ehkä erityisesti nimenomaan tuossa toinen Mikko toi esille hyvin tämän kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevien suojaamisen, etenkin just vaikka se, että kun on tällaista pelisisältöä, joka on selvästi suunnattu nuoremmille pelaajille, tai jossa tiedetään, että nuoremmat pelaajat sitä aktiivisesti pelaa, niin silloin kiinnittäisi erityisen paljon huomiota siihen rahankäytön läpinäkyvyyteen. Mahdollisesti vaadittaisi ehkä myös vanhemman hyväksyntää, tai lisättäisiin tällaista niin kuin, tällainen ehkä ylimääräinen kerros vaikkapa tunnistautumista tai muuta sellaista. Ja totta kai näissähän myös sitten sovelluskauppojen ja pelien käytänteet myöskin kehittyy. Et sinänsähän ehkä lähtökohtaisesti alaikäiselle, saati ihan pienelle lapselle, ei pitäisi olla mitenkään triviaalia päästä käyttämään oikeaa rahaa peleissä, mutta varmasti monessa tilanteessa se myös ihan käytännön syistä tapahtuu, eli sinne vaikka jää sitten vanhemman Google Pay-tili esimerkiksi tai muu kytkettynä siihen peliin, jolloin sitten tietenkin tämmöiset
apuvälineet, yhden klikkauksen ostamiset, mitkä tälleen niin kuin aikuisille tekee elämästä jotenkin sujuvampaa, niin samaan aikaan myös tekee siitä välillä ehkä turhankin helppoa sit sitä, että siellä voi kliksutella menemään ehkä tajuamattakaan, että kuinka paljon sitä rahaa oikeasti kuluu. Aino taisi olla vähän ensin ja sen jälkeen sitten JP. Sori, mä kiilan tässä jonossa, mutta tämä liittyy aika oleellisesti tuohon, mitä Mikko just sanoi. Eli tavallaan just nämä asiat, mitä tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut ilmi, niin kuin aika oleellisesti liittyy just niihin, pienempiin, joille ei ole sitä semmoista niin kuin kriittistä lukutaitoa. Ja myös ketkä esimerkiksi pelaa erityisen paljon näitä pelejä, missä on lootboxeja. Me tiedetään, että ne on nimenomaan niitä pelejä, mitä nuoret pelaa, niin se ehkä tässä niin kuin on se, eli niitä ostostilanteita tulee esiin tosi paljon ja niitä mahdollisuuksia käyttää sitä rahaa tulee tosi paljon ja sitä on vaikea vastustaa, niin se kombo tässä on kyllä tosi niin kuin semmoinen mietityttävä. Jep. Meidän sisarjärjestömme on tehnyt tästä Euroopan tasolla tutkimusta harvemmin mainittu, että Suomen pelimarkkinat on niin pienet, että heidän fokus on ollut enemmän Saksassa, Ranskassa ja Italiassa ja Espanjassa näissä Euroopan isoissa markkinoissa. Ja siellä niiden tutkimusten perusteella niin lapset ehkä käyttää näissä maissa niin 1-20 euroon kuussa. Se, mikä ehkä tämän tutkimuksen niin kuin mielenkiintoisin osuus on ollut se, että 90 näistä lapsista, jotka käyttää, niin niillä oli jonkinlainen sopimus vanhempien kanssa siitä, että millä tavalla sitä rahaa käytetään peleissä. Tämä tietenkin johtuu siitä, että useimmiten tai käytännössä lähes valtaosassa tilanteissa niin rahan käyttäminen peleissä edellyttää sitä vanhempien luottokorttia, joka sinne pitää jollakin tavalla syöttää peliin sisään, ja sitä kautta tämä hyvin tärkeä keskustelu käydään, että miten sitä rahaa käytetään. Ja sitten miettii sitä 10%, jolla ei sitten tämä sopimusta ole ollut, niin sielläkin on ollut ehkä, vai ainakin osassa näistä tapauksista tämmöinen kasvatuksellinen tavoite, että niin kuin todettu, että niin kuin osa lapsen kehitystä on sitten, että annetaan rahaa, ja sen kanssa pitää oppia markkinoilla toimimaan ja tekemään päätöksiä, ja väitä pettyä, väitä tehdä oikeita päätöksiä. Ja sekin on ihan monempien puolessa, mutta tämä tietenkin korostaa sitä, kuinka tärkeää sitten on jatkuvasti käydä sitä kampanjointia siitä, että nämä lasten suojelemiseksi olemat vanhempien tämmöiset hallintatyökalut ovat kaikkien vanhempien tiedossa. He osaa niitä käyttää parhaimmillaan sillä tavalla siinä niin kuin lapsen kasvattamiseen tässä digitaalisessa ympäristössä toimimiseen. Ja rahan käyttäminen digitaalisessa ympäristössä on osa semmoista kansalaistaitoa, jotka tänä aikana jokaisen vanhemman pitää lapselleen tavalla tai toisella opettaa, tai sitten koulujen tai oppilaitosten ja erinäisten kansalaisjärjestöjen tukemana tietysti siinä työssä. Ja ehkä palaisin vielä toiseen teemaan tässä, mitä Mikko tuossa puhui, niin tavallaan nosti tosi hyvin esille sen, että kuinka just tämä rajapinta kuluttajasuojan ja lastensuojelun välillä, niin tämä on se kysymys, mihin tällä hetkellä tämä debatti on siirtymässä. Eli vielä 10 vuotta sitten puhuttiin tosi paljon siitä, että niin kuin onko nämä lootboxit ja muuta uhkapelaamista. Ja nyt se niin kuin eurooppalainen konsensus alkaa muotoutua siihen suuntaan, että ne on ennen kaikkea kuluttajansuojakysymys. Ja tältä osalta sitten niin Euroopassa on tällä hetkellä käydään sitä juuri Mikon peräänkuuluttamaa selvitystyötä sen osalta, että mitenkä kuluttajansuojalainsäädännön alla tähän lootbox-ilmiöön pitäisi puuttua, jos tarvetta on. Ja siitä nyt varmaan sitten muutaman vuoden sisällä tulee komissiolta joitain ajatuksia. Ja tätä nimenomaan tarkastellaan laajempana kuluttajansuojakysymyksenä liittyen tällaisiin yllätyksellisiin sisältöihin, ei vain peleissä, vaan ylipäätään niin kuin markkinoilla. Ja tältä osalta sitten niin kuin tämän selvitystyön tuloksena sitten saadaan toivottavasti tällainen eurooppalainen selkeä regulatorinen viitekehys sille, että miten yllätyssisältöjä kaikessa kuluttajaliiketoiminnassa pitää käsitellä. Ja siellä on sitten tulisi tämä selkeä toimivaltainen viranomainen myös mukaan kuvioihin, eli kuluttajansuojaviranomainen. Joo, Mikko. Mulla olisi oikeastaan tällainen kysymys vähän tästä JP:n kommentista jatkaen, minkä ehkä haluaisin suunnata tuonne Kantelin Mikolle. Eli ainakin mun korvaan tämä itse asiassa kuulostaa hirveän hyvältä ajatukselta ikään kuin se, että tätä lootbox-kysymystä siirrettäisiin ikään kuin enemmän tällaiseksi kuluttajasuojakysymykseksi. Ainakin nyt kun tätä on aika monta vuotta seurannut tätä debattia, niin tuntuu, että se on välillä aika raskas soutuista ja se ikään kuin monessa kohtaa tuntuu, että se lootbox-keskustelu on törmännyt siihen
rahapelilainsäädännön kankeuteen ja siihen, että miten voidaan reguloida, jos se on Suomen ulkopuolella, miten näitä määritellään, mikä on rahan arvoista voittoa ja niin edelleen. Eli ikään kuin, olisiko tätä jotenkin järkevämpi tai helpompi sitten käsitellä kuitenkin enemmän tämmöisenä niin kuin kaupan ja kuluttajan suojan kysymyksellä. Kysyn tästä nyt ihan täältä varsinaiselta asiantuntijalta. No, se on hyvä ja varmasti viime kädessä poliittinen kysymys, että miten halutaan lainsäädäntö rakentaa. Ja yksi vaihtoehto on toki rajata se myöskin ulkopuolelle ihan tyystin arpajaistoiminnasta, että se ei ole jatkossa rahapeli tai arpajainen. Että mikään ei tietenkään estä järjestämästä tai kirjoittamasta lakia ja sen soveltamisalaa siihen tyyliin. Nyt sitten ehkä tällä hetkellä räikeissä tapauksissa tuntuu, että se haaste on että kun lootboxit eivät rahapeliä ole meidän nykyisen määritelmän mukaan, niin silloin rahapelaamiseen tai sen valvontaan liittyviä keinoja ei ole käytettävissä. Että vaikka meillä olisi joku hyvin räikeä ja haittaa aiheuttava toimintamuoto, niin siinä me ei voitaisi niin kuin toimivaltaisena viranomaisena hyödyntää niitä keinoja, joita rahapeleissä on. Et siinä on se voiton tai arpajaisen määritelmän, ja että voitto tulee olla rahaa, jotta se voidaan katsoa rahapeliksi, niin se ilman muuta aiheuttaa, ja sillä on vaikutuksensa sitten viranomaistyöhön. Mutta niin kuin tuossa itse aikaisemmin toin esille, niin nämä kuluttajaoikeudelliset asiat joka tapauksessa on läsnä, että oli se mitä hyvänsä, ja sitten rahapelaamisessa toki markkinoinnissa me valvotaan yhtä lailla kuluttajan suojalain näkökulmasta siitä, mutta edelleen se on sitten rajautuu rahapeliin ja miten se määritellään. Toi kuluttajan suojakysymys tosi kiinnostava siinä mielessä nimenomaan näiden suhteen, että nämä tuolla yleisöltä oli tullut tämän tyyppinen kysymys, missä mietittiin sitä, että miten näitä elementtejä käytetään myös hyvin paljon muualla kuin siellä niin kuin varsinaisesti pelien sisällä, että siinä mielessä tämä kuluttajan suoja, lainsäädäntö ja kuluttajien oikeudet, niin voisi tavallaan olla semmoinen tulevaisuusvarma ratkaisu siihen, kun nämä muodot tai nämä saa niin moninaisia muotoja nämä eri medioiden parissa, että YouTube-videoihin tulee yllätyslaatikoita ja muuta, että mikä se on se lähitulevaisuuden tilanne, että lainsäädäntöä muuttamalla me ollaan aina siinä vähän sen perässä. Mikko. Joo, hyvin lyhyenä kommenttina. Just tähän annan tuolta chatista tulleeseen kysymykseen. Tämä on musta hirveän kiinnostava kysymys, koska itsellenikin on nyt ruvennut tulemaan itse asiassa viime aikoina aika paljon tällaisia niin kuin erilaisten kauppasovellusten, tämmöisiä pyöräytä onnenpyörää ja saa huipputarjoukset tyyppisiä, niin se toki herättää sitten heti niin kuin myös kysymyksen siitä, että miten tavallaan tällaisten sovelluksen pitäisi sitten niin kuin suhtautua sitten tähän rahapeli niin kuin lainsäädäntöön, koska siellä selvästi taas tarjotaan tämmöisiä tai ainakin näennäisesti tarjotaan rahanarvoisia etuja. Varmasti, niin kun, varmasti se, siinä se onnenpyörän pyöräytys on varmaan tämmöinen graafinen elementti, joka saa sitten tällaisen keski-ikäisen ukkelin ilahtumaan, että kylläpäs nyt tärppäsikin kohdalle. Mutta että musta hirveän mielenkiintoinen hyvin osoittaa myös sen, että miten meillä ikään kuin tässä nykyyhteiskunnassa ne erilaiset tällaiset pelilliset elementit rupeaa yhä enemmän näkymään eri ympäristöissä, mikä sitten tavallaan tekee myös sen, että semmoinen niin kuin täsmälainsäädäntö esimerkiksi tulee hyvin hankalaksi, eli pitäisikö sitten olla tavallaan erikseen lootboxien säätely ja erikseen mainoskäyttöisten rahapelin kaltaisten elementtien säätely ja niin edelleen, mutta hyvin musta havainnollistaa tätä problematiikkaa, ja totta kai tässä niin kuin on jotenkin taustalla se, että ne sellaiset niin kuin koukuttavat
koukuttavat mekanismit niin on siis tavallaan paitsi koukuttavia, ne on myös hyvin viihdyttäviä. Ja ne kyllä vetoaa tosiaan siihen, että kun meikäläisellekin siellä nyt oltiin kauppaamassa jotain shortseja 50 sentillä, kun onnenpyörä pyörähti juuri oikein, niin kyllähän siinä hetken aikaa miettii, että no tarvitsisiko sitä uudet shortsit, mutta pidin sitten kuitenkin pääni tällä kertaa. Mutta sitten sanotaan, että joku, jolla esimerkiksi olisi kovin hankala rahatilanne tai joku pienempi lapsi esimerkiksi, jolle tällaista tarjottaisiin, niin hän ei välttämättä osaa katsoa sitä kauhean kriittisellä silmällä, vaan on sillä, että kylläpäs nyt osui hyvä tuuri kohdalle ja varmaan kannattaakin nyt ostaa, kun kerran onnenpyöräkin näin kertoo. Joo, JP, ja voit sen jälkeen, kun olet kommentoinut tätä, niin jatkaa kanssa ihan tähän kysymykseen, että no mikä sitten on tässä tämä mahdollisuus, mitä nämä tämän tyyppiset toimintamallit tuo pelialalle? Mikä se on se, minkä takia pelialalla ollaan kiinnostuneista niistä? Ja ensinnäkin tähän, mitä Mikko nosti esiin, niin tosiaan syytä myös pitää mielessä, että johan jo olemassa oleva kuluttajan suojalainsäädäntö ja tietosuojalainsäädäntö asettaa ne puitteet erinäisille liiketoimintamalleille ja esimerkiksi vaikuttajamarkkinoinnin käyttämiseenhän niin kuin on sitten hyvinkin tiukat kuluttajaedussuojasäännöt jo olemassa, joihin kuluttajaviranomaiset pyrkii puuttumaan. Ja nimenomaan sehän tässä yksi isompia haasteita on, että nämä enemmissä määrin Suomikin on osa globaaleja markkinoita, ja nämä tämmöiset mainokset ja palvelut tulee sitten jostain päin maailmaa. Ja sikäli tällainen eurooppalainen regulatorinen viitekehys on sitten se keino, jolla saadaan tarpeeksi sitä massaa ja siihen taustalle, että sitten nämä ympäri maapalloa erinäiset toimijat sitten alkavat noudattaa niitä sääntöjä. Että valitettavasti Suomi on pieni valtio täällä kaukana Pohjolassa, jolloin se vaikuttaa. Uusi suomalaisella lainsäädännöllä voi olla niin pieni, että se ei oikein näy, mutta jos on EU-tason sääntöjä, niin sillä tavalla pystytään globaaleja markkinoita kyllä muuttamaan. Ja mitä tulee tähän, minulla on sitten kysymyksiä näistä mahdollisuuksista, niin no ehkä se, mikä ensinnäkin voisi nostaa esiin tässä on se, että tämähän on kyse tällaisesta niin kuin liiketoimintamallin evoluutiosta. Että pelialallahan on hyvin tyypillistä, kokeillaan erinäisiä asioita. Ja jos verrataan sitä niin kuin lootbox-liiketoimintamallia, joka syntyi jossakin 2000-luvun alkupuolella Aasiassa, ja sieltä sitten pikkuhiljaa tästä kehittynyt eri vaiheiden kautta, niin sehän on muuttunut täysin siinä niin kuin vuosien saatossa. Ja nimenomaan etsitty sitä, mikä toimii ja mikä ei. Ja tässä yhteydessä silleen niin kuin hyvin oleellinen huomio on ollut se, että niin kuin esimerkiksi aasialaiset kuluttajat, jotka vaan toivovat tällaista pay-to-win asetelmaa, että jos he käyttää rahaa pelissä, niin haluavat voittaa siinä, niin se ei toimi oikein Euroopassa, missä tämä nimenomaan, kuten on monta kertaa tässä jo sanottu eri toimijoiden puolesta, niin koetaan hyvin epäreiluksen tilanteen, että rahaa käyttämällä voi pelissä voittaa. Ja sitten on yritetty löytämään sellaista niin kuin hyvää tasapainoa, joka silleen ottaa huomioon nämä niin kuin kuluttajien ja pelaajien asettamat huolet ja samaan aikaan mahdollistaa sitten tällaisen niin kuin pelikokemuksen, joka on mahdollista kaikille niin kuin tähän varallisuudesta huolimatta. Jos ajattelee näitä konsolipelien nykyistä hintoja, niin kyllähän ne alkaa siellä 100 euroa helposti isoimmat kalleimmilla lähentelemään, mikä on sitten monille niin kuin aika paljon. Että jos me halutaan pitää pelikulttuuri kaikkien saatavilla, niin nämä palveluliiketoimintamallit on taas siinä erinomainen toimintamalli. Mutta sitten se, mikä sen ehkä myös toinen iso mahdollisuus ollut tässä, että mikä miten on näin henkilökohtaisesti semmoisena niin kuin hyvänä puolena tästä keskustelusta on se, että se on pakottanut pelialan niin kuin miettimään, että missä se raja menee tämän välillä. Että hirveän hyvä esimerkkihän oli sit, esimerkiksi, kun tuli pari vuotta sitten näitä NFT- ja kryptopelejä, niin yksi kaikkein keskeisimmistä kysymyksistä sillä puolella, mille pelikehittäjä oli, että millä tavalla pysytään erossa uhkapelaamisesta. Ja sikäli tämä niin kuin tiukka rajanveto siinä uhkapelaamisen ja viihdepelaamisen välillä on hirveän hyvä asia. Että se niin kuin pakottaa tämmöisiä uusia liiketoimintamalleja kehittävät toimijat miettimään sen, että millä keinoilla he pysyvät erossa siellä uhkapelaamisen kentältä. Ja sitten nimenomaan tämän julkisen keskustelun ja pelaajapalautteen myötä, niin sitten ala on mennyt tilanteeseen, että niin kuin on kehitetty niitä käytännössä sääntöjä eteenpäin PEKI-järjestelmän kautta. On peliyritykset ottaneet käyttöön oma-aloitteisesti erinäisiä toimintamalleja, joilla on siellä käytetty näitä asioita. Alustat on ottanut huomioon nämä niin kuin omissa politiikoissaan, miten toimitaan. Ja sitten järjestökenttä ihan pelialalla jatkuvasti vetää sitä rajanvetoa, että millä tavalla nämä niin kuin viihdepeliin ja uhkapelaamisen niin kuin rajanvetoa hämärtävät toimijat pidetään sitten pois tältä viihdepelaamisen järjestökentältä. Ja samaan aikaan sitten niin kuin, esimerkiksi Skin Gamblin ilmiön just on
yhdessä viranomaisten kanssa yrittää etsiä niitä ratkaisuja, että millä tavalla siihen puuttutaan. Eli just se paine siihen, että ei mennä sinne uhkapelaamisen puolelle, niin on myös auttanut pelialaa sitten niin kuin pysymään poissa sieltä. No mitäs Mikko, se tuossa sivuttiin just tuota, Aino, sulla oli kommentti, aloitetaan siitä. Mä olisin kysynyt JB:ltä ihan tällaisen kysymyksen, kun tuossa aikaisemmin oli vähän heitettiin, että oli jo osa firmoista luopunut lootboxeista ja muuta, niin miten sä näet niin lootboxien tulevaisuuden? Se tulee olemaan yksi, no ensinnäkin kuten monta kertaa todettu, niin kysymys on ensinnäkin, että mistä lootboxeista me puhutaan, että onko peleissä jonkinlaisia sattumanvaraisia yllätyksiä sisältöjä jatkossakin, niin kaikilla todennäköisyydellä on, mutta onko ne sitten niin kuin maksullisia sisältöjä, niin se on hyvä kysymys. Ja eri yritykset kokeilee tällä hetkellä eri vaihtoehtoja, mitkä toimii, ja monet on silleen toteanut, että tämä nyt ei ole ehkä se kaiken vaivan väärti. Osa on kokenut, että tätä niin kuin liiketoimintamallia voi kehittää vastuullisesti eteenpäin, ilman huomioida nämä riskit ja huolet ja kuluttaja- ja tietosuojalainsäädännön asettamat puitteet sille. Mutta ehdottomasti, jos vertaa vielä 10 vuoden takaisin tilanteeseen siitä, että mitä on niin kuin mikromaksut, niin kyllähän se mikromaksuliiketoimintamallien niin kuin kirjo on laajentunut aika paljon. Ja nykyään ehkä jonkinlainen tällainen niin kuin hybrid, tai niin kuin, ei näitä liiketoimintamalleja yhdistelevät liiketoimintamallit, joissa on sitten niin kuin kuukausitilausta ja sitten pelin sisäisiä ostoja ilman lootboxeja, ja sitten jos tapauksessa myös lootboxeja, niin on se tapa, millä sitten yritetään näistä ilmaisiksi ladattavista peleistä rakentaa kannattavaa liiketoimintaa. Joo, kiitos. Niin, se mitä tuossa sivuttiinkin oli nimenomaan tämä skinbetting kysymys, mikä on sitten selkeästi mennään sinne laittoman puolelle usein, ja sen takia nämä yritykset ja toimijat on semmoisissa maissa, mihin valvontatoimijoiden on vähän vaikea puuttua, mutta onko Mikko se mitään tehtävissä tälle skinbetting-ilmiölle, että mitä me Suomessa esimerkiksi voidaan tehdä sille, että näitä Steamin ja Counter-Strikein ja muiden skinejä käytetään tämmöisinä panoksina rahapelaamisessa? No, se on hyvä kysymys, ja siis ne skinbettingin aiheuttamat haitat kuviteltavissa olevat ja jo toteutuneet on todella niin kuin suuria, että siinä mielessä asiasta on hyvä keskustella. Tosi keskeistä puuttumisesta tietysti on se, että niin kuin sanoit, niin sijoittautuminen ja vaikka se ei ole syy olla toimimatta, niin se vaikuttaa siihen radikaalisti totta kai, että mistä käsin toimintaa pyöritetään, onko se erityisesti suunnattu suomalaisille kuluttajille ja onko siinä minkälaisia pidäkkeitä siinä toiminnassa nyt ylipäänsä on niin vaikuttaa tietysti kokonaisuuteen. Mutta mun tiedossa ei ole, että Suomesta käsin esimerkiksi suomalaisille kuluttajille näitä erityisesti markkinoitaisiin. Ja jos sellaista on, niin mielelläni otan tietoa vastaan. Mutta koska se on tämmöinen vähän liukas saippua pala, mutta voi aiheuttaa vakavia haittoja, niin pitäisin tärkeänä, että niin kuin ehkä koko tässä ilmiössä, että vanhemmat ja muut kasvatustyöhön osallistuvat tahot olisivat niin kuin tietoisia siitä, että missä lapset ja nuoret liikkuu niin kuin virtuaalisesti tai muuten totta kai, että se tietoisuus siitä, mitä kaikkea on olemassa ja mihin osallistutaan, on niin kuin tietysti se lähtökohta niille keskusteluille, joissa sitten annetaan parempia lähtökohtia lapsille ja nuorille siinä iässä, mutta myöskin myöhemmässä elämänvaiheessa sitten kohdata niitä riskejä, joita voi liittyä. Mutta on iso ilmiö ja puuttuminen hankalaa tämän sijoittautumisen vuoksi. Joo, mennään tuohon kasvatuskysymykseen itse asiassa seuraavaksi. Ja Mikko, jolla on sormi pystyssä, niin saisitko meille summattua, että miten tähän liittyvä kasvatus, pelikasvatus, niin mitä se on ja kuka ja miten sitä voidaan tehdä?
No joo, ehkä tälleen kaikkein tiiveimmin summaten, niin se on siis se kasvatuksen sekä kotikasvatuksen että institutionaalisen kasvatuksen osa, joka käsittelee erilaisia pelaamisen muotoja. Eli käytännössä se media, peli erityisesti mediakasvatuksesta voidaan myös puhua, mutta pelikasvatus on tietenkin vakiintunut tähän. Mun mielestä tässä itse asiassa Mikko toi tosi kivasti esille sen, että vanhemmillahan se on se käytännössä niin kuin välittömin mahdollisuus puuttua ja vaikuttaa näihin asioihin. Eli joka tapauksessa, vaikka siellä tapahtuu sellaisia rakenteellisia muutoksia, niin se lainsäädäntö ja valmistelu ja kommenttikierrokset ja muut niin kestää vuosia ketterällä pelialallakin. Tuskin semmoisia alan läpäiseviä käytännössääntöjä ihan viikossa hoidetaan, eli tavallaan se on hyvin heikko ratkaisu ikään kuin niihin akuutteihin tilanteisiin. Siinä kohtaa, kun tämän hetken pienten lasten niin kuin kanssa tuskailevat vanhemmat, niin kuin siinä kohtaa, kun se lainsäädäntö tulee, niin nämä pienet lapset ei ole enää pieniä lapsia, eli silloin ikään kuin tämä ikkuna on sulkeutunut, mutta siihen nimenomaan tämä pelikasvatus musta olisi hirveän keskeinen, eli se, että käytäisiin ylipäänsä lasten kanssa läpi niitä sekä kodin pelisääntöjä sen rahan käyttämisen sijaan tai semmoisen suhteen, ja katsottaisiin yhdessä myöskin sitä, että mitä pelejä pelataan, se, että vanhempi olisi perillä ainakin niiden useimmiten pelattavien pelien niin kuin rahan käyttömahdollisuuksista, minkälaisia mekanismeja siellä on. Se ei kuitenkaan ihan kauhean suurta perehtymistä vaadi, ja toisaalta jo aika pienikin lapsi pystyy itsekin kertomaan ja näyttämään, että minkälaisia juttuja siellä voi ostaa ja minkälaisia palkintoja sieltä saa. Ja tämähän tulee minusta erityisen tärkeäksi senkin takia, tällainen ihan omakohtaisena esimerkkinä meillä oli juuri nuoren alakouluikäisen sukulaislapsen synttärit, ja hän sai sitten synttärilahjaksi 20 tämmöisen PlayStation Store-lahjakortin, niin totta kai tällaiset hetket on nimenomaan tosi hyviä siihen, että voidaan sitten katsoa yhdessä vanhemman kanssa, että mihin tätä rahaa käytetään, ja puhua ehkä siitä myöskin, että millä tavalla niin kuin sekä pelien sisällä että näitä pelejä kuluttaessa niihin peleihin, tai itse pelejä ostettaessa, niin minkälaisia summia siellä pyöritellään ja miten se koko homma oikeastaan toimii. Että kyllä tosiaan vanhempi, ja mitä pienemmästä lapsesta puhutaan, niin vanhempihan siinä on kuitenkin se aina se välittömin ihminen, joka siihen asiaan pystyy vaikuttamaan, mutta sitten tietenkin samalla hyvä muistaa, että vanhemmilla on myös hyvin erilaisia resursseja, hyvin erilaisia valmiuksia, erilaisia mahdollisuuksia tätä aihetta käsitellä. Eli sitten toisaalta, jos esimerkiksi se oma arki on hyvin kuormittavaa lähtökohtaisesti tai on syystä tai toisesta vaikea se arkitilanne, niin silloin on ehkä ihan ymmärrettävää, että myöskään tällaiset pelikasvatuksen kysymykset ei ole siellä ihan prioriteettilistan kärjessä, vaan sitten vanhemmankin aika ja jaksaminen menee sitten sellaisiin isompiin kysymyksiin. Mutta näin niin kuin ihannetilanteessa niin vanhemmat näitä asioita kävisivät läpi lastensa kanssa, ja totta kai sitten myös eri-ikäisillä se problematiikka on myös erityyppistä, eli ehkä niiden ihan alakouluikäisten kanssa se on enemmän just sitä oikean, tai ja sitä pienempien lasten, niin se on sitä oikean rahan ja tällaisen kulutuksen pähkäilyä, kun sitten taas vanhemmilla tulee sitten enemmän ehkä mukaan se oman rahan käyttäminen, just tämmöiset skin bettingin kaltaiset ilmiöt, eli miten heitä esimerkiksi koitetaan manipuloida tai ohjailla, oli sitten kyseessä tämmöiset vaikuttajat tai epäeettisesti toimivat yritykset, niin. Mutta kyllä mä näkisin tässä pelikasvatuksella hirveän hyvän tämmöisen kuluttajakasvatuksen kanssa käsi kädessä kulkevan niin kuin vaikuttamismahdollisuuden. Joo, toi itse asiassa mennään siihen sitten, että jos ajatellaan, että mikä on tavallaan se minimi, että pidetään huolta siitä, että se pelaaminen, mitä lähes kaikki lapset tekee tällä hetkellä, niin pysyy siellä positiivisen puolella, niin Aino, onko sulla ajatuksia siihen, että milloin se sitten se digitaalisen pelaaminen niin on ongelmallista ja mitä kasvattaja voi sitten tehdä ja tukea sitä pelaajaa, jos on jotain semmoista niin kuin ongelmaa? No tässä oli aikamoinen hyppy tuosta äskeisestä. Sopiko, jos vastaan, tai sanon vielä yhden asian tuohon Mikon aikaisempaan. Eli jotenkin tietyllä tavalla tässä mun mielestä ajassa on jotenkin ehkä vähän ongelmallista se, tai tämän kysymyksen kanssa myös ollut just nimenomaan se tavallaan ehkä se
pelikasvatukseen asennoituminen, eli tavallaan onko se semmoinen asia, mikä tulee kaiken päälle, vai onko se osa niin kuin kaikkia toimintaa, että se ehkä sen jotenkin sen niin kuin asian käsittely tavallaan, että se liittyy nimenomaan se, että okei, jos pelissä on rahan käyttöä, niin se on rahan käytön asia. Jos me puhutaan jostakin nukkumaanmenosta, niin silloin se on niin kuin tämmöinen vuorokausirytmi kysymys, että tavallaan se ei ole niin kuin se peli kauhean välttämätön siinä niin kuin kasvatuksen jotenkin kärjessä silloin, jos me puhutaan näistä asioista. Mutta ongelmallisista tilanteista, niin tosiaan nehän voi olla tosi eri lailla ongelmallisia ne tilanteet, ja on niin kuin aika tärkeä erottaa, että onko kyse nyt jostain yhdestä yksittäisestä isosta asiasta, vaikka joku ajankäyttö, joka on niin kuin ihan selvästi semmoinen niin kuin arjen hallinnan kysymys, vai onko kyse tämmöisestä, mitä tässä esimerkiksi aikaisemmin käytiin läpi, tämmöisestä diagnostisemmasta niin kuin elämänhallintaan liittyvistä hallinnan kysymyksistä, jotka on ehkä pikkasen hankalia, jos puhutaan alaikäisistä, mutta lähtökohtaisesti hyvä nyrkkisääntö ehkä sillä, että jos se arki näyttää siltä, että siellä jotenkin kaikki väistyy sen pelaamisen edestä, eli kaikki perusasiat, syöminen, nukkuminen, velvollisuudet, niin kuin ne on täysin tosiasia ja ei pystytä hallitsemaan itsestä pelaamista, käydään jatkuvasti niitä samoja keskusteluja ja tehdään lupauksia, mitä ei pidetä, niin totta kai tämä on niin kuin semmoinen, missä pitää pysähtyä, ihan niin kuin selkeästi pitää pysähtyä ja miettiä, että mistä on kyse, ja sitten selvittää tietty, niin kuin, että mitä siellä taustalla on, koska useinhan silloin se pelaaminen voi olla semmoinen jäävuoren huippu, mikä kätkee ikään kuin sisäänsä aika paljon kaikkea muuta pahaa oloa esimerkiksi. Vastasinko mä kysymykseen ollenkaan? Kyllä, se on tietty niin syvä kysymys, että kattavuus tulee sitten tässä toivottavasti päivän aikana. Mutta joo, mennään eteenpäin. Meillä on, tuleeko teillä ajatuksia siihen, että mitä semmoisia niin kuin käytännessääntöjä tai kuluttajille suunnattuja kampanjoita voitaisiin kehittää tai mitä voisi olla, millä voidaan tukea tämmöistä vastuullista pelaamista ja millä voitaisiin vähentää ongelmallista pelaamista? Aika laaja kysymys, mutta jos teillä tulee ideoita, niin Mikko, anna palaa. No, tällaisena tietenkin pohjattomana idealistina, niin mä haluaisin kovasti nähdä etenkin semmoista eri tahojen välistä yhteistyötä. Eli helposti tämmöiset hankkeet ehkä vähän niin kuin asettuu sellaiseksi vastakkainasetteluksi, että ikään kuin erilaiset toimijat ja vanhemmat katsoo, että peliteollisuuden pitäisi hoitaa tämä homma, ja että he on tästä vastuussa, ja helposti sitten taas peliteollisuuden edustajilta saattaa tulla sitten tämmöinen, että tämä on viime kädessä kasvatuksen kysymys, että tämä on hyvin rajallista, mitä me tässä voidaan tehdä. Niin ikään kuin se, että jotenkin lyötäisi enemmän niitä viisaita päitä yhteen, niin kuin onneksi on ilahduttavasti ruvettu viime vuosina enemmänkin tekemään, että se, että meillä olisi erilaiset kansalaisjärjestöt, vanhemmat, peliteollisuus niin kuin yhdessä laatimassa ikään kuin sellaisia pelisääntöjä ja ohjenuoria sen suhteen, että minkälaisia niin kuin asioita tässä kannattaisi käsitellä. Tiedän, että esimerkiksi tuolla nuorisotyön puolella on tehty varsin hyvää työtä ja tuolla niin kuin pelien näiden tavallaan diversiteettikysymysten parissa. Siellä on niin kuin myös pelin kehittäjien omia järjestöjä, yhdistyksiä, jotka ajaa tällaisia niin kuin diversiteetin kysymyksiä, syrjinnän ehkäisyä ja tämän tyyppistä, niin ehkä me kaivattaisiin samanlaista toimintaa myös tämän pelikasvatuksen tiimoilta, eli saataisiin enemmän myös tavallaan pelin kehittäjät pohtimaan niin kuin näitä tämän tyyppisiä kysymyksiä. Että tavallaan se, että totta kai peliteollisuus on ja niin kuin yritysten tehtävä on tehdä rahaa, mutta viime kädessä se ei ole hirveän rakentava ajatus se, että kyseessä olisi nyt tämmöinen niin kuin vain tällaiset niin kuin veren ja rahan himoiset niin kuin kyyniset
kyyniset rahastajat niin kuin välillä aina ehkä tuolla julkisessa keskustelussa nostetaan esille, mutta että itse jotenkin haluaisin enemmän ajatella, että välttämättä esimerkiksi kaikissa pelifirmoissa ei välttämättä ole sellaista niin kuin kauhean syvälle menevää pohdintaa vaikkapa siitä, että millä tavalla tämmöinen lasten pelaaminen tai ongelmallinen pelaaminen, että minkälaisia mekanismeja vaikka niissä omissa peleissä on, jotka tällaiseen saattaa altistaa tai vaikuttaa vaikkapa lapsiin haitallisesti, niin se, että saataisiin enemmän sitä tällaista vuoropuhelua, konsultointia ja yhdessä tekemistä, niin siinä mä näkisin, että mitä useammalla sektorilla tätä asiaa viedään eteenpäin, niin sen parempi. Ja musta tämä esimerkiksi tämä Lootbox-työryhmä on hirveän kiva esimerkki siitä, että niin kuin ehkä semmoisella yhteisellä työllä voidaan saavuttaa paljon enemmän kuin sillä, että jokainen vähän niin kuin puuhastelee omilla tahoillaan. Jipe. Joo, myös sikäli täytyy sanoa, että tosiaan koppia on jo tästä haasteesta pelialan yrityksenkin puolella otettu, että nimenomaan tämän PEGI-itsesäätely- ja yhteissäätelyjärjestelmän tavoitteena on tämä, että niin kuin kiinnitetään huomiota siihen lasten suojelemiseen. Ja alun perinhan PEGI lähti nimenomaan lasten suojelemisesta niin kuin haitallista sisällöitä, mikä oli se 2000-luvun alun iso debatti. Ja sitähän nämä PEGI-ikärajaluokitukset kertoo, että onko se pelisisältö jotain, mikä soveltuu tietenikäisille lapsille. Siitä taas sitten ollaan tämän nimenomaan käytännön sääntöjen uudistamisen myötä, niin siirrytty yhä enemmän tänne niin kuin näihin pelimekaniikkoihin liittyviin kysymyksiin ja peliyhteisöihin liittyviin kysymyksiin, jotka kuten sanoit, on aivan yhtä oikeaa ja sitä käydään tietenkin sitten yhteistyössä tai dialogia kansalaisen yhteiskunnan kanssa. Samalla on tietenkin hyvä pitää mielessä, että jos ajattelee ihan niin kuin pelikasvatusta, niin se on tällainen niin kuin asia, missä niin kuin Pohjoismaat varsinkin on ollut edelläkävijöitä, ja se on ajatusti Suomen vahvuus, ja siinä toivoisikin tietenkin Suomessa, että sitä lisää resurssia jostakin näinä vaikeina taloudellisina aikoina irtoaisi tähän mediakasvatuksen tukemiseen, ja yksi sellainen ajatus, mitä tietenkin itse nähtäisi nimenomaan tämä dialogi siinä, että se tuolla niin kuin kuluttaja- ja tietosuojaviranomaisetkin niin näkisivät tämän mediakasvatuksen arvon, ja voisi tälleen holistisesti lähteä kasvattamaan lapsia ja nuoria siihen niin kuin digitaalisiin ympäristöihin liittyvään kuluttajan kysymyksiin, tietoisia kysymyksiin ja sitten täältä Kavin puolelta myös näihin pelisisältöihin liittyviin kysymyksiin. Ja siinä varmasti löytyisi sitten mielenkiintoisia tulokulmia ja pelialan yritykset mielellään on tässä dialogissa mukana. Tuleeko teillä ajatuksia siihen, että miten me saataisiin juurrutettua pelikasvatusta jotenkin vahvemmin peruspalveluihin, kouluun, nuorisotyöhön ja sinne, missä niin kuin ihmisiä kohdataan? Jipä, jatka vaan. Jos jatkan tästä, niin yksi meidän iso haastehan mediakasvatuksessa on se, että se on hirveän hankevetosta. Että se niin kuin tämmöinen institutionalisoiminen ja sen juurruttaminen tosiaan ei ole, huolimatta siitä, että se on Suomessa ihan hyvällä tasolla kansainvälisesti, niin ei ole ehkä ihan täysimittaisesti onnistunut. Ja siellä olisi todellakin toivottavaa, että ensinnäkin kouluissa, kun siinä on paljon koodaamista tuotu, niin pikkuhiljaa siirryttäisiin sitä koodaamisesta tällaiseen niin kuin pelikehityksen opettamiseen, että miten sitä koodaamista voi johonkin käyttää. Koska sehän se on kaikkein parasta sitä kasvattamista niin kuin digitaalisiin peleihin ja digitaalisiin sisältöihin, kun itse tekee niitä sovelluksia ja miettii näitä kysymyksiä liiketoimintamalleista, sisällöistä ja tietosuojakysymyksistä ja kuluttajasuojakysymyksistä. Mutta pitkällä aikavälillä tietenkin tämä edellyttäisi esimerkiksi sitä, että niin kuin pelit otettaisiin osaksi taiteen perusopetusta. Ja luotaisiin just niitä rakenteita, mitkä vaikka musiikin puolella on siihen, että pystyy kasvamaan tämän alan harrastuneisuuteen ja kaikilla on mahdollisuus päästä tutustumaan siihen. Ja se on valitettavasti taloudellisesti vaikeina aikoina, niin just tällaisen pitkällisen paljon on vielä työtä edessä sillä saralla, että tähän tavoitteeseen päästään. Mikko. Mä jotenkin tykkäsin hirveän paljon siitä, mitä toi Aino tuossa sanoi aikaisemmin, että tavallaan se irrotetaan ajatus siitä, että on kyse pelaamisesta tai lootboxeista, että kyse useimmiten on jostain isommasta kokonaisuudesta ja ehkä se, että pelaamisen ymmärretään olevan tai niin kuin virtuaalisen elämän ylipäänsä ymmärretään olevan tosi monelle etenkin nuoremmissa ihmisissä niin osa sitä elämää ja elämänhallinta sitten on ehkä kokonaisuus eikä tämmöisiä pistemäisiä asioita, joihin tulee sitten, joille tulee antaa joku tiukka
tiukka nimitys, että katsoo sitten sen niiden mahdollisesti haittojen ja riskien kautta sitten ja vaikutusta, mikä sillä on ihmisen elämään. Ja sitten mitä Kaimani Meriläinen sanoi tuossa siitä yhteistyöstä, niin se on musta ihan kyllä elinehto, että tosiaan tätä ei voi niinku siiloista käsin tehdä ja sitä ollaan pyritty toki edistämään ja tehdään sitä jatkossakin tietenkin mun mielestä helpon tiedon jakamisen ja pureskellun tiedon niinku saataville antamisen pitäisi olla ehkä sitten semmoinen yksi tärkeimmistä tehtävistä, että ne jotka asiassa on yhtään syvemmällä niin pystyvät siihen olennaisen erottamaan niin kuin siitä suuresta massasta, joka siellä myöskin Mikon esille tuomassa niin kuin arjen haasteiden viidakossa, niin kuin se ei erotu sitten se olennainen, että semmoista asiantuntijatietoa, joka liittyy arkeen ja antaa ehkä jopa vähän niin kuin vastauksia usein kysyttyihin kysymyksiin, niin sillä voi olla yllättävän suuri vaikutus sitten kasvatustehtävissä ja muutenkin. Toinen Mikko. Joo, laitoinkin tuonne chatin puolelle, eli esimerkiksi tämä strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama Growing Mind-hanke, jossa on itsekin ollut tekemässä tutkimusta, niin sieltä on esimerkiksi tullut tällainen politiikkasuositus hiljattain siihen, että millä tavalla pelejä ja pelaamista pitäisi koulussa käsitellä. Ja tietenkin siinähän ongelmana on tosiaan siis kanssa se, ihan kylmästi usein raha. Eli siinä kohtaa, kun opettajat on jo valmiiksi aika kuormittuneita, niin joka ikinen mahdollinen taho tietenkin haluaisi, että juuri sitä heidän juttuaan käsiteltäisiin enemmän. Että pitäisi olla enemmän liikunnan tunteja, enemmän pelien käsittelyä, enemmän ravintokasvatusta, enemmän tunnetaito-opetusta, mutta sitten joku sen tavallaan joutuu tekemään siellä kouluissa ja niin kauan, kun meillä esimerkiksi ei ole sitten riittävää rahoitusta, niin se aika helposti saattaa jäädä sitten nimenomaan semmoisi pirstaleiseksi, tai sitten se, kuten musta JP tuossa toikin esille, niin että sitten se valitettavasti jää myös helposti sellaisten hanketoimijoiden kohdalla, eli tehdään sitten semmoisia niin kuin vähän niin kuin täsmäiskuja ja vierailua ja semmoista niin kuin yleisluontoista. Mennään jonnekin, puhutaan jonkun verran vanhemmille, puhutaan opettajille, mutta se ei ikään kuin juurruta sitä sellaiseksi pysyväksi käytänteeksi sinne. Eli kyllä se tavallaan se rahoitus siellä pitäisi olla kunnossa. Ja tosiaan niin kuin, ehkä myös se nimenomaan, että kuten tässä muutkin on jo tätä tuoneet esiin, että se pelaaminen hahmotettaisiin sellaisena, että se ei ole ikään kuin semmoinen yksittäinen niin kuin pallo, jonka voi niin kuin napata sieltä ja sitten käsitellä ja joka rupeaa kiinnostamaan siinä kohtaa vasta, kun siihen liittyy jonkinlaisia ongelmia, vaan että kuitenkin se on niin keskeinen osa monia lasten ja nuorten elämää jo hyvin varhaisesta vaiheesta ja ihan sinne pitkälle aikuisikään saakka, niin että sitä jotenkin mä luulen, että sen, jos sitä yritetään käsitellä sellaisena jotenkin muusta elämästä irrotettuna juttuna, niin se ei vaan yksinkertaisesti tule toimimaan. Eli on hahmotettava enemmän se pelaamisen rooli siinä ihmisen arjen kokonaisuudessa, jotta siihen pystyttäisiin jollain tavalla sitten puuttumaan ja ohjaamaan hyvään suuntaan ja ehkäisemään haittoja ja korostamaan niitä myönteisiä puolia. Minusta esimerkiksi hirveän hyvä rinnastus on vaikka se, että jos me mietitään, että millä tavalla, miten vaikka ihmisten liikunta, niin me hyvin nopeasti tajutaan varmastikin, että no, et kyllähän niin kuin liikuntaa on paljon muukin kuin vaikka urheiluseurassa harrastaminen, vaan että se on sitä, että käveleekö portaita tai käykö lenkillä ja pystyykö liikkumaan erilaisten fyysisten rajoitteiden vuoksi tai onko rahaa käydä harrastamassa, niin ei me yritetäkään ajatella sitä liikuntaa sellaisena, että se olisi joku semmoinen oma pieni karsinansa jossain, ja jonka niin kuin kysymyksiä voitaisiin ratkoa miettimättä laisinkaan ihmisen muuta arkea. Niin ehkä semmoinen samanlainen ote olisi hyvä myös tämän pelaamisen suhteen. Joo, otetaan vielä tähän loppuun, että saadaan tänne katsojille myös tietoa siitä, että mitä sitten, jos haluaisi arjessa tukea ja apua, niin mistä tämmöisessä niin kuin oman tai läheisen pelaajan pelaamisesta, jos tulee huoli, niin mistä Suomessa saa apua, mihin voi mennä kääntyä, kenen puoleen? Olisiko sulla Aino vaikka ajatuksia? Joo, mä tsekkasin, että haluaako joku ottaa tänne, mutta
tässä tuli, itse asiassa tänäänhän täällä on ollut läsnä aika paljon tämmöisiä tahoja, ketkä tekee paljon tämmöistä hoitopuolen työtä, ja nyt siis ihan ensimmäisenä sanoisin, että jos ei ole niin kuin varma, tai jos se on jotenkin hukassa, niin kannattaa konsultoida sellaista henkilöä, joka osaa sitten vähän avata sitä tilannetta, se on niin kuin ehkä helpottamia siinä tilanteessa. Et esimerkiksi toi Pelurin puhelin, Pelurista oli Sanni B. puhumassa, ja tämän tyyliset palvelut on varmaan aika hyviä siis ensi alkuun. Ja sitten tietysti, jos on kyse alaikäisestä, niin koulun kanssa keskustelee. Että voi olla tosi vaikea lähteä ratkaiseen siinä arjessa oikeasti sitä, että mitä pitäisi tehdä tässä kohtaa. Ja nyt mä oon ihan hukassa ja mulla ei oikeastaan jaksamistakaan. Ja myös miettii sen, että miten niin kuin se omaa jaksamista ehkä sitten tukisi siinä tilanteessa, jos lähtee tukeen toista. Joo, ja jos toimii ammattilaisena jossain organisaatiossa, niin kannattaa ehdottomasti katsoa niitä oman alueen monialaisia verkostoja, että löytyisikö niistä joku semmoinen, jonka kanssa voisi yhdessä pollotella näitä asioita. JP, sulla oli vielä joku ajatus. Niin, ihan olisin vielä kertoa, että jos muistuttaakseni näitä vanhempia siitä, että monien peliyritysten sivuilla on tietoa siitä, että kuinka näitä vanhempien työkaluja lasten pelaamisen hallintaan sitten otetaan käyttöön ja voi ottaa käyttöön, ja samoin löytyy Pekin sivuilta, ja tietenkin tässä yhteydessä syytä mainita mainiot pelikasvattajan käsikirjat, joita tämä mediakasvatuspuoli on tuottanut, ja niihin kannattaa ehdottomasti tutustua. Joo, oliko sulla Mikko Meriläinen vielä joku? Joo, ja ehkä semmoinen musta hyvä muistutus myöskin, että tässä nyt niin kuin vähän jatkaen sitä pelaamista osana niin kuin ihmisen arkea, niin se, että ehkä semmoinen myöskin eri alojen ammattilaisille, jotka työskentelee vaikkapa nuorten ongelmien parissa, niin jotenkin sen muistutus, että se välttämättä ei vaadi mitään semmoista erityistä peliosaamista. Jos nuori voi vaikka huonosti syystä tai toisesta ja siihen jollain tavalla pelaaminen kytkeytyy, niin ammattilaisen ei tarvitse olla semmoinen pelaamisen asiantuntija. Et riittää, että hän on nuorten ongelmien ratkaisemisen asiantuntija ja että hän on kuuntelemisen ja ohjaamisen asiantuntija. Eli jotenkin just myös se, että esimerkiksi pelaavat nuoret, että he ei ainoastaan palautuisi siihen pelaamiseen, vaan jotenkin kun tiedetään, että monesti vaikka se on ongelmallinen pelaaminen, niin kytkeytyy sitten vaikkapa muihin elämänhallinnan ongelmiin, niin sitten se, että se ei heti tavallaan se ammattilaisenkaan jotenkin kädet nousisi pystyyn siinä, että okei, nyt mä en tajua tästä pelaamisesta, niin nyt mä en voi tehdä yhtään mitään tämän asian tiimoilta. Ja totta kai se myös vaatii sitä, ettei myöskään keikahda siihen suuntaan ikään kuin, että koska en tiedä tästä pelaamista mitään ja nuori voi huonosti, niin kaikki varmaan johtuu siitä pelaamisesta. Vaan se, että kuunneltaisiin esimerkiksi nuoria itseään ja pyrittäisiin sitten auttamaan, että jotenkin ehkä moni ammattilainen ja vanhempikin kaipaa myös vähän semmoista rohkaisua, että kyllä näihin asioihin pystyy ja saa tarttua. Että vaikka se itse pelaaminen ei olisi niin tuttua. Mä en muista, oliko tässä vielä mainittu, mutta THL:ltähän tuli juuri tämä uusi nuorten pelaamisen materiaali, joka voin linkata myös tuonne chattiin, jota itsekin sain olla tekemässä. Ja on ollut muitakin seminaarin osallistujia siellä mukana, niin se on esimerkiksi hirvittävän hyvä mielestäni johdatus erilaiseen nuorten pelaamisen problematiikkaan ja toisaalta myös sen harrastuksen hyviin puoliin. Niin että sitä materiaalia on, että nyt enemmän vaan se, että miten se materiaali sitten löytää oikeat ihmiset, että se on ehkä myös vähän semmoinen ongelma aina, että meillä on paljon osaamista, mutta se aina ehkä sitten kysyntä ja tarjonta ei kohtaa sillä tavalla, että ne jäävät sitten sinne jonnekin netin syövereihin ne kaikenlaiset erinomaiset materiaalit, eivätkä sitten vaikka löydä semmoista kenttätyötä tekevien ammattilaisten käsiin. Joo, kiitos älyttömästi kaikille. Ja siihen tiedon tavoittamiseen, niin mä suosittelen, että tilaatte kaikki pelikasvatuksen uutiskirjeen pelikasvatus.fi/uutiskirje, koska sitä kautta sitten tämä kaikki tieto tavoittaa teidät ja muut. Kiitos teille. Te teitte mun työn tosi helpoksi. Ja toivotan teille ja kaikille katsojille erinomaista peliviikkoa ensi viikolla tai tällä viikolla, jos katsot tätä peliviikkoa.